Mä oon Muttaki Khan ja sä kuuntelet Khan Visioni. Tänään mulla on vieraana Timo Avdo. Timo kertoo tänään henkilökohtaisia kokemuksia siitä, miten on päässyt nettikiusaamisesta yli ja miten on suhtautunut elämään ylipäätänsä sen jälkeen. Jää ihmeessä kuuntelee, että tää episode on aika hot. Yes. Alright, tänään vieraana on Timo Avdo, what's up? What up, man? Mitä sä duunailet? Hitokseen töitä. Aina kun ehtii, niin yrittää vähän matkustella ja nähdä maailmaa ja viettää aikaa perheen ja ystävien kanssa. Matkustat sä yleensä niin kuin talvisin vai kesäisin? Sekä että. Okay. Talvisin ehkä enemmänkin klassisesti. Suomessa on ihan kylmää, että pitää päästä johonkin lämpimää D-vitamiiniin. Imee kehoa ja sitten taas kesässä ehkä enemmän tommosia kaupunkimatkoja. Mm. Mä oon vasta viime vuosin ruvennut niinku pääsee tohon niinku tollaiseen kaupunkimatkusteluun niinku mukaan. Taikaisemmin mä olin vähän silleen, että vaan talvisin voi lähteä ulkomaille, että miksi kesäsi tarvii niinku periaatteessa nähdä maailmaa. Mutta nyt viime vuosina ollaan käyty aika paljon niinku tavallaan Euroopassa eri puolille, eri paikoissa, niin kaupungeissa. Yeah. Mä en niin kuin tiennyt aikaisemmin, että on niin kuin tommonen kaupunkilomaskene, että mulla on ollut silleen, että pakko päästä hänkin rannalle, mutta niin. Enää ei ole niin kuin sitä. Miten matkustat sä yksin vai kaverin kanssa? Kavereitten kanssa yleensä. Yeah. Et mä oon seurustellut 2 kertaa maailman aikaan vakavasti. Et silloin kumpanakin kertana niin kuin tyttöystävä on ollut periaatteessa niin kuin pää niin kuin matkaseura. Yeah. Mut sit nyt viime vuosin on saanut parhaimpia ystäviinkin on matkustellut niinku jotenkin silleen tartutettu, että nyt ollaan oltu aika paljon niinku samaa. Oot sä ikinä matkustanut yksin muuten? En oo. Joo. Mut mä ajattelin lähteä 3 viikon päästä haimaan sen yksin. Joo. Mun mielestä se matkustaminen on sellainen asia, mikä niinku sä opit ihmisestä eri puolen. Frendi tai tyttöystävä tai kyllä vaimo, jos sä matkustat yhdessä, kyllä, niin sit se koettelee eri tavalla. Siis mä huomasin sen, että sulla voi olla paras kaveri niin kuin vuosien takaa, mutta sä lähdet sen kanssa ulkomaille ja saat heti niin kuin nenät vastakkain. Mm. Et ihmisissä vaan paljastuu tiettyjä piirteitä. Joo. Mutta ainakin tuossa nykyisessä kaveriporukassa, kun ollaan just 3 käyty nyt niin kuin ulkomaille, niin kaikki ehkä luonteeltaan sellaisia, että se on kaikille ihan ok. Mm. Ei ole mitään niin vahvaa mielipidettä. Joustavuus. Joustavuutta aika paljon, joo, niin ei sitten tavallaan ei ole tullut mitään. Et siksi on myös niin kuin nauttinut. Niin. Nyt mä halusin kokeilla lähteä yksin niin kuin ekaa kertaa elämässäni ulkomaille Thaimaaseen. Että katsotaan millaista. Mitä uutta oppii itestään, niin sanotusti. Mun mielestä myös sekin, että jos menee yksin, niin sä joudut oikeasti sosiaalisoitumaan. Mm. Koska meillä on niin iso sosiaalisoitumistarve ihmisten kanssa. Niin jo. Niin sit joutuu väkisin mennä puhua jollekin, jonka kai ehkä puhuisi, jos se olisi yksin, niin kuin friendin kanssa tai jonkun muun kanssa. Kyllä mä odotan aika innolla, että mitä siitä tulee. Et lähinnä sen takia, että mä haluaisin lähteä yksin, että mä haluaisin niinku heittää aivot 100% niinku narikkaa, ja mä haluaisin löytää sellaisen tylsyyden pisteen, että mulla olisi niinku niin tylsää, että mä tavallaan tuntisin olevani on niinku niin täyteen ladattu, että mä olisin taas valmis niinku puskea 100% eteenpäin, kun nyt tuntuu, että on ehkä vähän väsynyt ja niinku uupunut. Mutta on täällä viime viikolla kysytty joku 20 kertaa, että väsyttääkö sua. Niin varmasti miettii, että näytääkö mä jotenkin väsyneeltä. Mutta sitten taas toisaalta varmaan niin kuin, ehkä näytenkin, kun on kuitenkin viimeiset puoli vuotta ollut ihan niin kuin, ja crazy, niin sanotusti niin kuin työrintamalla tehnyt paljon kaikkea. Niin väkisinkin jossain kohtaa loppuun akkua, että pitää käydä niin kuin lataa. Niin. No mennään sitten työasioihin. Lomasta suoraan työasioihin. So what's up? Mä katsoin sun nettisivut, ja me pistetään nettisivut ja kaikki sun yhteistiedot tähän niin kuin YouTuben siihen. Yes, sir. Mikä sitä kutsutaan? Description box. Kyllä. Ja sieltä löytyy se video, mikä oli tosi mielenkiintoinen, minkä mä kävin katsoa. Siitä sai jo semmoisen pieni ikkuna sun elämään. Yeah. What's up? This is the guy. Tää on mitä sä teet. Kerrot aika avoimesti niin kuin ihan sun elämästä. Mä oon ollut siis aktiivinen niin kuin somessa, ja siis aika pitkään. Joo, sulla on aika paljon follaajia. Mä oon silleen, damn, mun pitää kysyä sulta vähän neuvoja, mitä saa follaajia. Seuraakaa mua, please. Periaatteessa siinä vaiheessa, niin kuin, sanotaan sieltä IRC-galleria-ajoista, okay, niin siinä netissä oli joku juttu, mikä periaatteessa niin kuin catchasi niin kuin mun niin kuin huomioon.
Ja siihen aikaan se oli varmaan sitä, että netin kautta oli helpompi muodostaa niin kuin ystäviä ja kavereita kuin, niin kuin livenä. Et siinä oli joku juttu, että siihen aikaan, kun mä olen muuttunut Helsinkiin, kun mä olen ollut 10, niin mä olen aina ollut yli koulu ainoa niin kuin maahanmuuttajataustainen tai vastaavaa. Mm. Niin se sosiaalisoituminen oli vaan helpompaa netissä. Mm. Ja periaatteessa se on sitten seurannut mua. Mm. Niin kuin, että sitten jossain kohtaa, kun mä huomasin, että toi on semmoinen alusta, missä tavallaan pystyy tuomaan itteensä esille ja sä voit niin sanotusti luoda sinne oman maailman, missä sä niin kuin määräät ja päätät periaatteessa kaikesta. Kukaan ei voi tulla sanoa sulle niin kuin mitään. Onko se tietynlainen niin kuin järjestelmällisyys elämään? Tai semmoinen, että sä pystyt hallinnoida asioita. On asioita, mitä me ei pystytä hallinnoida oikeassa elämässä, mutta sitten netissä, kun sulla on omassa sivussa, okei, millaisen kuvan mä pistän siihen? Mihin kohtaan tämä toka kuva tulee? Millainen tämä kolmas kuva on? Mitä mä kirjoitan tähän? Kyllä mä ainakin voin myöntää avoimesti omaa kohdalla ainakin, että kyllä se on niin kuin myös sitä, että pystyy tavallaan luomaan itselleen niin kuin paremman fiiliksen. Mm. Voisi mekin sanoa välillä, että ehkä jopa itsestä. Että jos sä oot onnistunut ottaen kun makeen kuvan itsestäsi, jos me mennään 20 vuotta ajasta taaksepäin, niin eihän kukaan näe sitä kuvaa. Mm. Niin sillä kuvalla ei periaatteessa ole mitään arvoa. Mm. Mutta sitten jos sä saat itsestäsi makeen kuvan, löytyy joku hyvä filtteri, joka korostaa tiettyä väreen kuvassa. Mm. Parille hashtagille sä postaat sen, tunnissa tulee 100 tykkäystä. Mm. Niin kyllä se niin kuin tänä päivänä, kyllä se niin kuin tavallaan sun semmoista omanlaista itsevarmuutta vähän niin kuin boostaa. Niin kuin, mun mielestä koko sosiaalinen media periaatteessa perustuu omalla tavallaan myös vähän siihen. Onko se vähän sama kuin että jos pelaa niin kuin roolipelejä? Tiedätkö, se on niitä pelejä, missä pystyt customoida sun niin kuin karakteria tosi paljon. Niin periaatteessa netissä pystyt customoida omaa elämää tai näyttää semmoisen custom-version itsestäsi. Joo. Mä uskon, koska me pistetään tietyt vaatteet, me valitaan se tietty auto, joka ei ole meidän, tai mä ainakin tykkään sellaisista peleistä, missä voit customoida tosi paljon ja sitten niinku kehittää sun skillset, tietysti Sims ja WoW ja kaikki tällaiset pelit, tietysti. Mun täytyy myöntää, että mun faija pelkäs silloin joskus aikoinaan, kun mä synnyin, se pelkäs hirveästi, että musta tulee jotenkin, erilainen tai outo. Sillä on semmoinen vanha tapa, että se kasvattaa niin kuin lasta. Sillä oli tosi paljon pelkoa, kun ne muutti Suomeen, että minkälaisesta mun niin kuin lapsesta tulee. Mm. Se ei koskaan antanut mun pelaa mitään pelejä, kun se pelasi, että se tappaisi mun sosiaalisuuden. Se tunki vaan kirjoja mun niin kuin nenä alle. Luit sä kirjoja paljon? En mä voi sietää. En ole vielä tänä päivänäkään lukenut ensimmäistäkään kirjaa kannesta kanteen. mä en ole itsekään hirveä kirjan lukija, mutta tämän vuoden niin kuin tavoite on itse asiassa lukea enemmän kirjoja. Sama. Et se on semmoinen, mitä mä teen joka päivä niin kuin vaikka 5 sivua. Et mulla oli ennen silleen just lapsen, että kun se tungetaan sun nenä eteen väkisinkin, että lue, niin sit se lähestymistapa saattoi ehkä olla väärä. Mutta kuitenkin, että mulla lapsen hirveästi niin kuin puulaskimia, kirjoja ja kaikki tällaisia juttuja. Että ei oikein ollut mitään niin kuin pelejä tai mitään niin kuin tollaista. Että aina on niin kuin vanhemmat tavallaan siihen koulutukseen niin kuin panostanut ja niin kuin tällaisiin asioihin. Mutta tuosta sosiaalisesta mediasta oikeastaan mulla oli, silloin kun se periaatteessa vei mut niin sanotusti mennessään, niin silloin aluksi, kun mä olin vielä teini ja tavallaan etsi vähän itseään, niin silloin se kyllä oli puhtaasti sitä, että sä halusit nimenomaan kustomoida niin kuin sen, että sä halusit tavallaan vääristää sitä totuutta, jotta ihmisissä et sais susta sellaisen coolimman kuvan. Mahtavaa. Ja mulla oli niin kuin tosi pitkään mun käyttäjänimi oli Stadin Coolein. Ja se lähti sellaisista läpät, kun me oltiin joskus Helsingin yössä ja sitten mä juttelin yhden mimminkaan ja sit se heitti mulle, että sä oot kyllä aika cool jäbä, että onko sulla Instagramissa? Mä oon todellakin, että mikä se on? Mä olin vaan, että se on Stadin Coolein. Sitten se oli vaan, että no totta kai. Sitten mä äkkiä kaivoin kännykään ja kävin muuttaa mun niin kuin nimeä. Sitten se oli, että mä en löydä sua. Mä olin, että kirjoitan sitten uudestaan, että sä varmaan teit joku virheen, kun sä kirjoitit. Aa joo, nyt se löytyi. Ja se niin kuin jäi sitten siitä. Ja sitten mä huomasin siihen aikaan, että kukaan ei käsittänyt sitä periaatteessa sillä lailla, okay, että vitsi, että onpa ylimielinen tyyppi. Mm. Vaan se läppä periaatteessa upposi. Mm. Ihmiset osasi suhtautua siihen humoristisesti. Mm. Mutta sitten mä rupesin niin kuin tavallaan, että mä niin kuin jatkoon, että mä rupesin oikein ottaa semmosia kuvia ja käyttää semmosia hashtageja, ikään kuin mä olisin joku malli tai joku yhteiskunnalle, tiedätkö, hemmetin tärkeä julkki. Mä yritin niin kuin tavallaan boostaa mun itsetuntoa niin kuin sillä. Mm. Ja just kaikille semmosille tykkää ja seuraa ja
määrillä oli niin kuin hirveästi väliä ja välillä saattaa jopa tulla tiedätkö, paha mieli, jos saa tulkossa jonkun kuva ja ei tullutkaan vaikka niin kuin X määrä ajas, X määrä tykkäystä miettiä, että mikä tässä kuvassa on niin kuin pielessä ja, ja tälleen. Mutta sitten tavallaan ton työmenestyksen kautta mulla oli tuossa noin 1,5 vuotta sitten, vähän vuosi sitten, semmoinen hetki, kun mä istuin alas mun työpöydälle ja mä olin just eronnut mun silloisesta tyttöystävästä ja mä rupesin vähän niin kasaan mun ajatuksia, että mitä mä haluan mun elämältä ja kuka mä oon ja mikä on se mun minäkuva. Mä tein aika paljon semmoisia harjoituksia tavallaan ittenikaan ja sit mä totesin vaan, että okei, nyt on, niin kuin, nyt on aika olla lojaali itselleen. Ja tuolla mä varmaan tähänkin mennessä ollut, mutta nyt täytyy niin kuin oikeasti olla. Ja periaatteessa se sitten johti mut siihen tilanteeseen. Mitä toi tarkoittaa olla lojaali itselleen? Voit sä avaa vähän sitä? Voin. Että esimerkiksi, jos sä kustomoit sun vaikka Instagram-profiilin tietynlaiseksi, mutta se ei oikeasti ole sun arkielämää tai sun elämää ollenkaan. Että se on vaan tavallaan, sanotaan, että sulla käy, että se on joku hetki, mikä on käynyt kerran, ja sitten se ei toistu. Että niillä hetkellä ei ole tavallaan niinku toistuvuutta. Niin silloin saat, vaan niinku, saat sen vaan näyttää siistiä, mutta se ei periaatteessa ole totta. Ja ehkä se on vaan totta sen yhden kerran, mutta sillä ei mitään jatkumoa sillä jutulla. Niin sitten mä koin, että mä niinku, et mä annan periaatteessa väärän kuvan muille, jolloin mä en ole lojaali itselleen, koska se kuva, mikä mun pitäisi antaa muille, on se kuva, minä mä näen niinku itteni. Ja sitten jos mä haluaisin nähdä itteni kustomoituna versiona itsestäni, niin sitten mun pitäisi tehdä semmoisia asioita ja onnistua niissä asioissa silleen, että ne olisi niinku totta, että mä voisin periaatteessa hyvällä omatunnolla sanoa, että that's me. Niin mä tein semmoisen äänestyksen Instagramissa silloin, että mitä mieltä te olette, pitäisikö niinku feidaa. Feidaa nämä kaikki läpät, tämmöinen luokan pelle. Imago Beke, ja muuttaa niin kuin, kaikki mun somet niin kuin Timo Avdoks, ja periaatteessa ottaa vastuut. Ottaa, niin, että niin, et ei tavallaan enää mene sellaiseen. Kato, kun sä pistät sun oman nimen, niin se on tietyllä tavalla, hei, this is me, tiedätkö, ja mä otan vastuun Timo Avdona, tiedätkö, tää on Timo Avdona postaamassa tämän kuvan. Ei silleen niin kuin someone who just... I'm just joking, mate. Joo, siis mä oon samaa mieltä, ja niin kuin, sitähän se periaatteessa oli, että kun mä rupesin niin kuin miettimään, että mihin suuntaan mä tavallaan haluan niin kuin mennä, ja mikä on tavallaan se seuraava askel, niin periaatteessa, jos mulla on joku alias, ja jos se alias nyt on joku Stadin Kuuleen, niin se alias ei hirveästi todennäköisesti vie mua niin kuin mihinkään. Niin. Ja siihen aikaan mä kai koin, että jos mä vaan heitän läppää, ja on semmoinen humoristinen, hauska tyyppi, ja semmoisen kuvan musta niin kuin saa. Niin mä koin, että silloin tavallaan ei tarvitse periaatteessa pelkää, vaikka joku tulisi vaikka kiusaa sua tai sanoa jotain niin kuin pahaa. Yrittää aina vähän niin kuin olla mieliksi. Niin toi Stadin Kuulein ja koko tavallaan se kustomoitu vaikka Instagram-tili oli enemmänkin niin kuin muiden ihmisten miellyttämistä, ja tavallaan, että sä yritit niin kuin ostaa muiden ihmisten niin kuin sellaisen hyväksynnän niin sanotusti. Ja siinä sä sanoit tosi tärkeä asia, pelko. Mikä toi pelko oli? Koska meillä on aina, tiedätkö, meillä on asioita, jotka motivoi meitä. Ja pelko on tietynlainen motivaattori. Se voi olla hyvä tai se voi olla huono. No mua oikeastaan pelotti siinä ehkä eniten se, että no yksinkertaisesti vaan, että mitäs musta ei niin kuin pidetä. Semmoinen kuin mä oikeasti oon. Että nyt tää niin kuin huumoripuoli on se, niin kuin, mistä ihmiset pitää, niin pitäisikö vaan pitää se ja tavallaan mennä sieltä, mistä aitaa niin kuin matalin. Mutta siis se on niin kuin monen tavallaan juttujen summa, mutta sitten... Mä ymmärrän. Mä koin periaatteessa sellaisen. Onko se enemmänkin semmoinen, että pelko, että ei tule hyväksytyksi? Tai hyväksytyksi ei sillä tavalla, että kaikki on silleen, hei, minä hyväksyn sinut, joo, vaan enemmänkin silleen, että mitä jos tämä ei mene läpi, mitä jos tämä niin kuin ei pääse jotenkin sinne, minne mä haluan niin, sillä mennä. Niin, tai mietti silleen, että tällä epäonnistuminen. Stadin Kuuleen alihakseella periaatteessa se toi paljon niin kuin hyviä juttuja. Se, niin kuin esimerkiksi aika moni alkoi niin kuin tunnistaa sillä nimellä. Sun pitäisi tehdä nyt semmoinen Instagram-accountti Stadin Kuuleen ja sitten niin kuin myydä se, jos joku haluaa käyttää. Itse asiassa mulla on se nikki Stadin Kuuleen. Mulla on se tallella. Mä oon kirjoittanut siihen hakuun tai siihen niin kuin esittelykenttään, että mä en voi antaa kenenkään viedä tätä nimeä. Älä anna toi. Mulla on se siis tallella. Sun pitää antaa se sun lapselle, tiedätkö, perintönä. Se on sille, son, I didn't leave fortune, but I left you this. Yeah, niin pitää. This will make you successful, my son. Niin pitää. Joo, mulla on se kyllä tallella, koska se oli kyllä...
Se oli niin sen junnuaikoihin ja siellä tavallaan niin 18, 19, 20. Se on niin kuin siihen aika hauska juttu. Ja siis mä muistan joskus joku ilta, joku mimmi käveli vastaan. Ja sitten se halusi niin kuin dissaa. Mä olin se dissassa semmoisen friendille. Hei, kato, tuolla on toi stadin kuulee. Ja se on kuulosti coolilta, eikä miltään dissaakset. Vaikka niin, se ääni niin, oli just sellainen. Mutta et se kukaan ei päässyt mun ihoalle enää. Nice. Ja mulla periaatteessa on taustalla sellaista niin kuin nettikiusaamista. Mm. Niin kuin, niin kuin tavallaan vähän nuoremmasta ajasta. Niin ehkä se, että on ollut niin kuin netissä kiusattuna, niin se tavallaan on sitten seurannut. Että on sitten tavallaan ollut niin, niin omalla tavallaan sitten varovainen, ja sitten siihen tulee se kustomointi just, tiedätkö, että niin miten kuin, sä filtteröit asioita? Niin, tai silleen, että jengi näkee, niin ne katsoo, että okei, okay, että Timo oli tommoinen lapsena, ja wow, mitä se on tavallaan niin kuin, vaikka niin kuin nyt. Mutta ei se välttämättä. Tiedätkö, monet sanoo, että vaikka Will Smith sanoi, että I was lucky that back in my days we didn't have social media, koska muuten kaikkeen mitä tyhmää se on tehnyt, ne olisi tullut ehkä ilmi ihmisille. No. Tiedätkö, koska me ollaan just sitä generationia, me ollaan sitä sukupolvea, että meillä on niinku kuvia ja juttuja, tai me päästiin jo niin nuorena, tiedätkö, kokeilemaan tuota somemaailmaa. Niin kuin somen caveman version IRC-galleria ja kuvakkeet ja tällaiset asiat, niin me oltiin niin siinä oltiin, iässä, niin me oltiin jo nuoria ja aloitettiin siinä. Paitsi mulla ei ikinä ollut IRC-kiä. Mulla oli muista joskus koulu ja sitten kirjaston koneella. Joo, mutta kyllä mä tiesin, mikä IRC on. Kaikki oli kirjaston koneella vaan, ja sitten kaikilla oli hulluja nikkejä, missä on erikoismerkkejä, tiedätkö? Kyllä, nyt oli hyviä aikoja. No, mutta siitä on hyvä, hyötyy noista erikoismerkeistä, jos menee koodariksi, tiedät sen välillä tarvii niitä erikoismerkkejä. Mutta musta tuntuu, että mä haluaisin kuulla lisää nettikiusaamisesta. Se on semmoinen asia, mikä ei ole lähtemässä pois lähiaikoina. Musta tuntuu, että on semmoinen ajankohtainen asia, ihan sama niin kuin tulevaisuudessakin aikoo olla ajankohtainen asia. Joo, siis mä voisin mekin väittää, että se mitä se on ollut silloin, se ei ole mitään verrattu, mitä se on tänä päivänä. Jep. Koska tänä päivän 6-vuotiaalla iPhone taskus, 20 sovellusta. Ja ennen vanhaa sä joudut ottaa kuvan kameralla, pistää sen koneeseen, muokkaa sitä, piirtää siihen, mitä sä teet ja mitä kaikki ei osannut. Aina mitä enemmän vaiheita siinä on, sitä vähemmän jengi osaa noita juttuja. Jep. Ja sitten postaa jonnekin Facebookiin tai IRC:lle, ja katsotaan, että kaveri on tällainen tai what not. Mutta nykyäänhän se on niin kuin Snapchat, sä otat vaan nopea ja sitten piirrät ja lähetät koko maapallolle ja niin edelleen. Kyllä se on sitä ollut, niin kuin sitä nettikiusaamista. Ja se varmaan, siis kaikki lähti siitä, että itse asiassa mä olin 13-14. Mm. Ja siihen aikaan kaikki halusi tehdä musiikkia, niin kuin kaikki halusi tehdä musaa. Ja silloin, kun sun frendit tekee musaa, niin totta kai säkin haluat tehdä musaa. Mm. No mä tein yhden biisin nimeltä Euroopan omistaja, postasin sen silloiseen mikseriin yhden yön jälkeen 30 000 kuuntelukertaa, ja se niin kuin, shit gone viral. Mm. Seuraavan aamun mun IRC-tili niin kuin, täyttyy vihakommenteista. Ja sit kun sä oot niin kuin 13-14-vuotias nuori poika, ja sä luet sellaisia kommentteja, missä lukee, että tapa itseasiassa vitun neekeri. Mä toivon, että sä kuolet, sä et osaa räppää, saat vitun paska siinä ja vitun paska tässä, ja sun pitäisi taas tappaa itseasiassa. Ja niin kuin, mene sinne, mistä oot tullutkin, ja lopeta se suomeksi räppääminen, kun et osaa puhua suomea. Ja sä luet niitä kommentteja silleen, sellaiselle yhden megan netin itkukurkus, sellaiselta vanhalta läskipää tietokoneelta, ja mietit vaan, että että miksi ihmiset on näin vihaisia tästä? Niin mitä mä oon niinku nyt niinku tehnyt? Mm. Et mä en ole tehnyt kellekään henkilökohtaisesti mitään, mutta kaikki haukkuu sua, kirjoittaa sulle omalla nimellä henkilökohtaisella tasolla kaikki tosi ilkeitä juttuja. Niinku. Sitten susta tulee periaatteessa koko kaupungin niinku semmoinen yhteinen niinku naurea. Ei sama, missä sä kävelet, niin niinku osoitellaan ja haukutaan ja nimitellään. Ja Mä tiesin sun tosta räppiurasta, lyhyestä räppiurasta ennen. Ja mä oon nähnyt myös sun videoit YouTubessa. Ja siellä oli tosi paljon, niinku, tiedätkö, ilkeitä kommentteja. Ja mä en tietenkään ajatellut silloin niin sympaattisesti, että hei, mitäköhän sulle niinku kuuluu ihmisenä. Mä en tuntenut sua silloin. Mutta sit mä olin vaan silleen,
No siis mä olin vaan silleen, että okei, okay, well, the world is very harsh place, tietsä. Joo, joo. Ja siis... jengi tuomitsee, mutta mitä me ei oteta huomioon, että et joku, joka on niinku 13-14, nykyään nuori on jo 20-kin voi olla niinku nuori oikeasti. Tai silleen, tietsä, että semmoinen, joka kokeilee ja haluaa löytää itsestään. Ja sitten, I don't know man, noi vihakommentit, ne on vaan tosi surullisia, koska se näyttää sun kyynisyyden. No siis, mä just avasin itse asiassa YouTubeen ja tätä on katsottu täällä YouTubessa. Tämä on siis yhden tyypin lisäämä, joka ehdottomasti kuuluu niin kuin tohon kiusaajaporukkaan, jotka teki niin kuin kiusaa. Mutta tämä kyseinen video, mikä löytyy YouTubesta, se on, kun mä olin 15, mä olin toi ysiluokan toi päättäjäisgaala tai joku vastaava. Ja siitä on nyt 10 vuotta, vähän reilu 10 vuotta, että mä olin niin kuin 14 just niin kuin silloin, kun periaatteessa mä rupesin niin kuin pitää tavallaan siitä niin kuin musiikin teosta, mä rupesin tykkää siitä, mihin se vei mun ajatukset, mä rupesin tykkää siitä, miten tavallaan mä täytin semmoisen tyhjiön sillä, kun mä tein musaa. Et jos mä vaikka soitan sulle, että hei, ehit sä hengaa mukaan tänään, sä vastaat, että en mä ehi. Ja mä oon tullut vaikka koulusta ja läksyt on tehty, niin mulla on niinku free time, niin kun menen nukkuu. Niin tavallaan mulla ei ollut semmoista pelkoa, että okei, jos mulla ei ole frendejä, niin koska mä pystyn uppoutumaan niinku musiikin tekoon. Se on mä olin tehnyt niinku biisejä. Mä olin tehnyt niitä siis ihan niin kuin tosi monta. Totta kai siihen aikaan niiden äänittäminen ja kaikki tämä, kun ei ollut kotona sitä studioa. Teknologia oli ihan erilainen. Niin sitten niin sun piti tuntea joku kaveri, jollain kaverilla. Mä kävin silloin yhdellä kaverilla Viikis ja yhdellä kaverilla Espoossa äänittämässä, mutta sit tuntui aina, että on tavallaan taakka. Niin kuin. Ja sitten kun sä käyt tietenkään töissä ja sä et niin kuin pysty periaatteessa maksaa tai investoimaan siitä, niin kenellekään siitä, että joku tavallaan tekee sitä sun kanssa. Niin sitten tavallaan se oli aika niin kuin hidasta. Mutta mä kuitenkin aina ollut sellainen ihminen, että mä oon niin kuin päivän päätteeksi, vaikka se onkin välillä tuonut itkuu, pahaa mieltä, surua. Ja mä oon tavallaan joka vuosi pyrkinyt aina kasvattaa niin kuin kovemman nahan. Mutta mulla on aina ollut semmoinen asenne, että vaikka se niinku sattuisikin mua, tai vaikka mua sattuisi se, niin mä en koskaan näytä sitä ulospäin. Eli periaatteessa mä oon aina kulkenut semmoisella asenteella, että mua ei voisi vittuukaan kiinnostaa, miten mieltä muut on. Todellisuudessa mua kiinnostaa se tosi paljon. Mä en koskaan näytä ihmisiä. Sitä. Mä en koskaan näyttänyt sitä kellekään, ja mä oon periaatteessa mennyt semmoisen supermies-viitan taakse piiloon, että mua ei ole niinku, että mä oon saanut aidosti, että ei mua kiinnostaa sattuta mieltä. Mulla on ihan sama, vaikka ei se oiskaan ollut ihan sama. Mä en vaan koskaan halunnut antaa kellekään sitä iloa. Että jes, mä onnistun pilaa sen päivän, tai jes, että niinku, et mä haluan antaa kellekään sitä mielihyvää, että tavallaan onnistu niinku kaataa mut tai tuottaa mulle niinku pahaa mieltä. Tuo on tietynlainen tommonen warrior spirit, tai semmonen, koska tietysti se on sama juttu kuin sparra esimerkiksi, jos sä pidät sellaisen ilmeen, vaikka sä sait potkuun, mutta sä pidät sellainen, niin kuin, että okei, okay, let's go, tiedätkö? Mutta jos sä oot silleen, tiedätkö, sit se näkee, että you can hurt him, tiedätkö, sä voit niinku satuttaa sitä toista tyyppiä. Et mä en lopettanut sitä, niin silloin mä sanoin mun iskelle, ja kerroin mun iskelle niinku tästä kaikesta. Miten koska se oli oikeastaan ainoa ihminen, joka niinku ymmärsi, joka aina tavallaan piti niinku sun puolia, ihan niinku tavallaan siitä hetkestä lähtien, kun muutettiin niinku Helsinkiin. Niin se aina sanoi mulle, että Timo, hei, että tämä on niin kuin elämää, mutta sun täytyy löytää joku keino kääntää miinukset plussaksi ja muistaa se, että sä et voi miellyttää kaikkia. Niin, tämä on kyllä niin pieni asia, mitä sä sanoo, mutta tosi painava. Ja sitten mä oon miettinyt, okei, mitä tuo käytännössä niin kuin tarkoittaa. Se, mitä tuo käytännössä on tarkoittanut oikeastaan sitä, että yrittää nähdä niin kuin kaikissa asioissa niin kuin jotain positiivista ja pitää siitä kiinni. Mm. Esimerkiksi tämä musiikkihomma oli just niinku 14-15-vuotiaan niinku tosi kova juttu. Ja sitten tuon kaiken kiusaamisen niinku päätteeksi mä älysin, että okei, että ei otettu niinku vastaan. Ja se syy voi olla nyt se, että mä oon ihan surkea tekemään sitä ihan oikeasti, niin kuin varmaan olinkin. Mutta se voi olla myös joku muukin syy. Esimerkiksi se, että
että joku saattoi vaikka olla kateellinen, että mä sain vaikka vetää keikan Gloriasta, tai mä kävin keikalla siellä, mä kävin keikalla täällä. Tai sitten joku voi olla kateellinen, että miten tuolla on itsevarmuutta tehdä tällaista asiaa. Vaikka se on ihan paska siinä. Itse asiassa tollastakin toi on mun mielestä kommenttia isoin syy. Tuli aika paljon. Mutta mä näin asian silleen, että niin kun mä tavallaan sanoin jo ääneen, että okei, että mä lopetan tämän musiikin, koska mä en myöskään jaksanut sitä hiittiä, mikä siitä tuli. Mm. Niin kun, että mulla on ollut siitä lähteen niin kun samat ystävät aika lailla. Mm. Ne on aina pitänyt niin kun mun puoliin ja mua on haukuttu niille, mutta ne on aina pitänyt mun niin kun puoliin ja ne ei ole koskaan tavallaan antanut niin kun niille kiusaajille tavallaan sitä mahdollisuutta, että ne olisi niin kuin salaa niiden kanssa samaa mieltä, vaan ne on aina ollut silleen, että hei, toi mitä sä teet on niin kuin väärin. Mm. Ja me kaikki tiedettiin, että tulee se päivä, että et kaikki ne ihmiset tavallaan palaa ja pyytää sulta anteeksi, jotka on oman nimen niin kuin tehnyt sitä. Mm. Ja siitä tavallaan käynnistyi semmoinen valtava halu näyttää ihmisille, niin kuin tavallaan, että kuka mä oon. Mm. Että se, niin kuin, se negatiivinen ja semmoinen kiusaamisen kierre. Ja se oli se, kun Miska sanoi, että miinukset plussaksi. Niin se oli, miten mä oikeastaan revin siitä. Koska sitten mä rupesin miettimään, että okei, mä oon surkea tekemään musaa, mutta mitä mä opin tästä? Mä opin esiintyä. Ja sä oot tosi kova esiintyä. Pakko. Mä opin esiintyä. Mä opin olla ihmistä eessä. Mm. Että esimerkiksi tuolla loppugaalas oli spontaanisuus, joku, se, että sä oot niin kuin ihmistä eessä. Joo, kaikki tommoiset asiat. Että mä en niinku pelkää sitä olla esillä tai tuoda itteni esille tai olla eri mieltä tai kertoa mun mielipidet. Kaikki mikä liittyy jotenkin niinku sosiaaliseen paineeseen, niin mä kestän sen paremmin kuin 90% ihmisistä. Sosiaaliset taidot on niin tärkeät aina ollut, mutta nykyään varsinkin. Joo, ja suomaan niinku nuorempaa sukupolvea. Ja ei silleen mitenkään, että mä niinku haukun nuorempaa sukupolvea, mutta jengillä on tosi huonot sosiaaliset taidot. Ne ei osaa puhua kenenkään kanssa. Kyllä, aika moni kuitenkin kasvaa kännykän kanssa silleen, että kännykkä on nenäskiin. Mä menin yhteen perhetutun luo ja sit juttelin tietysti Junnunkaan 13V. Ja sit kun se istui mun vieressä, mä juttelin sille, että hei, mitä koulu menee, mitä sä teet? Se katsoo eteenpäin ja vastaa mulle. Sitten mä sanoin silleen, hei, kuuntele. Mä silleen, kuuntele. Mä silleen, kun mä kysyn sulta, en mä katso eteenpäin ja kysyä, hei, what's up, mitä sä teet? Mä sanoin, voit sä katsoa mua silmiin, tiedätkö? Sitten se nauroi ja ymmärsi sen homman. Mutta sitten mä olin vaan silleen, niin että miten sä ajattelet, että se on hyväksytty, että mä käyn keskustelua ja mä katson tonne, hei, what's up. Mutta back to that, sosiaaliset taidot. Joo. Ja musta tuntuu, että myös niin kuin tohon kiusaamiseen liittyy myös sekin, että kun sä postaat kuvia, ja sä postaat niitä juttuja, mitä sä teet, sä yrität elää sun omaa elämää, you know, you're just trying to have fun. Mm. Ei se ole silleen, niin kuin, että mä omistan Euroopan. Ei sen pointti ole näyttää, että sä omistat Euroopan, vaan se fiilis, että sä koet, että sä omistat Euroopan. Ja vapaus on se juttu, että milloin sä koet, että sä omistat kaiken. Niin mä veikkaan, että siinä tulee semmoinen olo, että semmoinen henkilö, joka epävarma itsestään ja kadehtii sitä, että miksi tuolla on noin hyvä fiilis? Mm. Miksi tuolla on noin hyvä fiilis, kun sillä on huono tyyli, tai se ei osaa räppää, tai se on tälle, silti se osaa jotain, mitä mä en osaa, ja mua ärsyttää se, and that's why I'm gonna write something bad. Ja siis itsevarmuus, se kyllä niin kuin pelottaa ihmisiä. Ja sulla, kato, silloin kun sä oot ulospäin suuntautunut, niin sä tuot sellaisen tietynlaisen aura, tietysti semmoisen tietynlaisen olemuksen, joka niinku pelottaa tiettyjä ihmisiä. Joo. Koska kun mä toi video, mikä on YouTubessa, niin siinä alussa kuuluu, kun ne kuvaa sitä, niin ne sanoo siinä jotain. Mä en tarkkaan saa selvää, että mitä, mutta ne tuskin kehuu mun tyyliä tai kehuu mun kappaleet. Mutta mä muistan, kun se alkoi, niin mä sanoin, että vaikka te siellä takarivissä buuatte, meitsi näyttää teille. Nice. Jokainen voi käydä kuuntelemaan. Joo, mä voin linkkaa sen videon sinne. Päästä sitten kertoa noille ihmisille, jotka yritti kiusaa. Niin, se niinku, siinä mä sanon kaikille, että te kaikki, jotka olette siellä takarivissä buuatte, niin mä näytän teille. Ja sitten mä vedin ne mun 4 biisiä. Ja se oli tavallaan viimeinen kerta, kun mä niinku tartuin enää mikkiin. Mm. Vaan mä päätin, että okei, että tää oli tässä. Mut, ja niinku, tää toi mulle
aika paljon niin kuin paskaa. Mm. Mutta tämä toi mulle kyllä sitten samalla sitä esimerkiksi, että siihen aikaan puoli Helsinki ties kuka mä oon. Eli siis tiedä, tuo on hullu hyvä niin kuin markkinointi. Mitä sen sanoo? No, there is no bad peer. Se ainakin tuli sieltä. Mä tunsin sut, vaikka sä et edes tiedä, mikä tämä meitsi on. Noit on niinku miljoona muutkin esimerkkiä. Mm. Sitten mä mietin, että okei, mitä muut tästä jäi mulle niinku käteen. Hyviä juttuja. Muu kuin se, että jengi tietää. Oli lisää hyviä juttuja. Just se esiintymistaito ja että oppi esiintyy. Ja jos sä keskityt niihin positiivisuuteen, ne kaikki negatiiviset häviää. Ei enää niin jännitä. Että mulle jäi nämä asiat käteen ja mä pystyn rakentamaan jotain sen päälle. Joo, että enää ei niinku jännittänyt. Mm. Sitten mä niinku pidin niistä asioista kiinni. Kohtasit sun pahimman niinku pelon tietyllä tapaa. Tietyllä tapaa joo, koska sä voit nyt itse miettiä, että jos sä oot niinku 14-vuotias ja pistetään sut, niinku, tai sä lähdet tekemään sun unelmaa, vastaanotto on mitä on, niin sä periaatteessa jatkat sitä. Että sä et lopeta niinku heti ekan yön, niin kuin mäkään en lopeta. Mä kuitenkin jatkoin sitä. Ja vielä kyllä mä joitain keikkoja kävin niinku tekemään. Ja niinku ihan niinku oli yleisö ja oli meillä muutamat Glorias, vanha Gloria, niin oli meillä muutamat ihan hyvät kekkeritkin ja niinku näin. Et kyllä se niinku. Ja myös siinä on se, että mä veikkaan, että sä, niin kuin sanotaan, että jos haluaa olla ekspertti, niin pitäisi olla 10 000 tuntia niin kuin takana tekemässä sitä samaa asiaa, tai se oli siihen liittyvää juttua. Yep. Niin mä veikkaan, että jos sulla olisi 10 000, niin sä olisit ehkä päässyt johonkin tasolle, who knows. Koska tiedätkö, ei ketään synny täydelliseen, että sä syntynyt silleen, että hei, mä osaan lukea kirjan, tiedätkö? Joo, ja siis mun jälkeen tuli vielä monta sellaista, jotka tavallaan aloitti samalla lailla kuin minä, ja vastaanotto oli, voisin jopa väittää, että vielä rankempaa kuin mikä mun vastaanotto oli. Oota, mä tiedän, kenestä puhut. Onko se Tandu? Oh. Kevin Tandu. Joo. Esimerkiksi hän. Joo. Ja hänkin on niin jatkanut. Mä oon yllättynyt tosi paljon ja Kevin Tandusta. Hei Kevin Tandu, jos sä kuuntelet tätä, tuu tänne kertoa tarinaa. You know how it is. Siinä on mun mielestä ihan hyvä esimerkki, ottamatta kantaa enempää siihen niin musiikkiin ja ihmiseen. Mutta niin siihen, että vastaanotto oli mikä oli. Mm. Mutta siinkin se taistelija luonne, että se päätti jatkaa. Ja se jatko. Ja tänä päivän se keikkailee aika isoille areenoille. Niin kuin Suomen mittakaavassa. Niin kuin fiittejä aika isoja artistien kanssa. Kyllä. Ja sillä on niin kuin oma paatemerkkiä sun muuta. Mm. Niin eihän tommoselle voi tavallaan kuin nostaa niin kuin hattua. Ja se on niin kuin iso juttu. Mm. Ja mulla oli itsellä ihan sama. Mä en vaan jatkanut sitä musiikkia enää. Toi kiusaaminen, mistä me ollaan just puhuttu, ja sitten toi niinku musiikki, kaikki tavallaan alkoi siitä. Mm. Se on aika iso syy myös, minkä takia se koko yläaste niinku meni periaatteessa pieleen, kun sä olit koulu ainoa maahanmuuttajataustainen. Sä teit paskaa räppiä, ja niinku, sulla ei ollut hirveän hyvä kortti käsi niin sanotusti. Mm. Niin silloin oli ensimmäistä kertaa semmoinen hetki, kun mä niinku otin tavallaan askeleen taaksepäin. Siihen aikaan kynä paperi aina. Sitten mä kirjoitin niin kuin paperilla niin kuin mun ajatuksia ja niin kuin mietteitä. Ja niin kuin mietin, että okei. Mä tein ihan sama juttu. Että mihin suuntaan mä niin kuin lähden nyt tästä. Mm. Ja totta kai siellä aina niin kuin vanhemmat, ne haluaa, että sä valitset tämän suunnan. Kaverit haluaa, että sä valitset ton suunnan. Sitten sun kaikki kiusaajat. Nyt on miljoona eri, niin jokainen on niin kuin miljoona eri mielipidettä. Ja niin kuin päivän päättäjäksi niin kuin se murrosiässä oleva poika, niin tämä oli aika iso vastuu, minkä tavalla joutuu ottaa itse itsestään, kun rupeaa miettimään tuollaisia juttuja. No mä kirjoitin paperille silloin ne mun sen hetkiset mietteet ja ajattelin. Onko sulla vielä se paperi? Ei. Ei enää olisit pitänyt sitä. Mutta mä kirjoitin mun mietteet ylös ja niin kuin siinä oli se mun valmistumistodistus, oli mun kädessä ja mä totesin, että joo, ei tää kyllä mennyt nappiin. Mm. Osittain ehkä omaa syytä, mutta suurimmaksi osaksi kyllä mä koen vielä tänäkin päivänä, että ihmiset niinku tavallaan, että kaikkien summa johti niinku siihen, että itsellä ei ollut sellaista mahdollisuutta, että olisi ollut niinku vaikka
nimenomaan koko mun yksi kaveri ei ollut mun kanssa samassa koulussa. Että olisi ollut koulussa tosi hyviä kaverisuhteita, että olisi koulussa niin kuin selvinnyt, niin kun kaikki aina, kaikki asiat, mistä tavallaan kiusattiin tai haukuttiin, oli semmoisia asioita, millä mä en henkilökohtaisesti voi mitään, niin kuin ihonväri. Mm. Niin kuin, tai se, että jos mä teen paskaa musaa, niin se on tavallaan niin kuin mielipide, vähän niin kuin kauneussa katsojan silmissä, niin tommosille asioille, että jos mun vaikka ääni ei miellytä, niin mä voin mun äänelle mitään, tai jos ne riimit ei miellytä, niin mä voin oikein sillekään niin kuin hirveästi mitään. Ja tossa iässä muutenkin aika vaikea niin kuin voida hirveästi asioille mitään, kun sä oot niin kuin ensinnäkin elämässä vielä niin kokematon, puhumattakaan sit siitä, että sä oot siinä itse asiassakin todella kokematon. Mutta mä silloin päätin, että mä lähden kymppiluokalle. Mä lähden suorittaa sen, koska mulla oli pakko saada periaatteessa koulukuntoa. Ja koska mä tiesin, että jos mä en saa mun kouluasiot kuntoa, niin en mä myöskään niin kuin pysty ikinä pärjäämään mun elämässä. Ja se oli yksi, minkä mä halusin tavallaan niin kuin näyttää, osoittaa niin kuin itselleni ja perheelle. Että mä en tavallaan mennyt sen taakse piiloa, että mua on kiusattu. Tai sen taakse piiloa, että mä syyttäisin muita, minkä takia mulla meni koulupenkille. Mä sanoin, että no, tää on lopputulos, mutta mä fiksaan tämän, mä korjaan tämän. Menin kymppiluokalle ja samalla mä innostuin valokuvauksesta. Et musiikki jäi, mutta sitten iskä asti kameran ja sitten niin kun tuli tuo kameravaihe. Eli sitten mä rupesin kuvaa tosi paljon. Se oli niitä aikoja, kun järkkärit alkoi vähän yleistyä kaikille. Se oli kans taas sitä samaa. Jengi vaan hengasi järkkärin kanssa tässä. Joo. Ja siis se oli taas sitä samaa niin kuin ystäväpiiriltä imettyä, että et sitten taas siihen aikaan muistaa aika moni kaveri kuvasi ja niin kuin opetteli käyttää kuvamaakkausohjelmia. Ja se oli sitten niin seuraava, mihin mä niin kuin lähdin. Ja se vastaanotto oli taas huomattavasti mukavempi. Mukavempi. Ja me yhden kaverin kanssa perustettiin oma semmoinen leikkimielinen studio kuin One Night Stand. Mistä nämä nimet tulee? Tiedätkö, sinulla pitäisi olla oma firma, missä sä oot silleen, että hei, catchy names, I got it. I got you, bro. Joo, siis studio, se oli niin kuin One Night Stand Studio. Kuulostaa joltain porno niin kuin leffan. Kuvataan pornoa täältä jotain. Siis me oltiin silloin se friendin kanssa. Me oltiin like, niin kuin, aika niin kuin pelimiehiä. Yeah. Kaikki ne mimmit, jotka katsoivat tämän hetken, niin joo, sori. Me oltiin kyllä aika pahoin pelimiehiä sillä. Murattiin teidän sydämet, se kuuluu työkuvaa. Yeah, se kuuluu työkuvaa. Jatketaan tästä seuraavassa, niin yes. Että saadaan lisää. Oh my god. Alright. No, siinä one night standissa. Studio One Night Stand. Studio One Night. Siis mä voin kertoa. Me oltiin niinku yläasteet päästyi äijiin. Ja mitä nyt on niinku niinku poika haluaa? Ottakaa se siis iskeen mimmeä. Se oli niinku top notch juttu. Jos ei sulla ollut mimmiä, niin et sä ollut kukaan. Niin. Mikä sen parempi tapa? Kun sulla oli järkkäri ja sä osaat muokkaa kuvia. Sä voit vaan lähestyä IRC-galleriassa hyvännäköisiä mimmejä, että hei moi, mä katsoin, että sulla on potentiaalia mallikuville, mutta mä katsoin, että sulla on myös surkea kamera. Että how about? Me joku 60 tekee otettiin tyyliin tunnilta. Me tehtiin silleen, että mä kävin kuvaa, friendi editoin ne kuvat. Sitten vaan käytiin kuvaa. Tämän pitäisikö mun ottaa toi approach? Mulla on järkkäriä. Mä itse asiassa kuvaan, en mä tiedä, että sä tsiikannut mun Instagramiin. Mutta mä tykkään tehdä semmoista, mutta siis mä vihaan kuvaa ihmisiä. Siis se kesä meni siis silleen, että ei ollut kesätyöpaikkaa, mutta kyllä me kuvailtiin ja tutustuttiin. Yrittäjyyshenkisyyttä. Joo, siis, no siis just sitä oikeastaan, joo. Ja, siis, Ja tiedätkö, tuossa tulee toinen asia mieleen. Sä et pelkää, että sua niinku approachaa ihmisiin. Se on aika iso fobia monelle ihmiselle. No periaatteessa toi on kans taas siitä, mikä seurasi siitä musahommasta. Yes, sitä mä just yritin sanoa tässä. Se niinku, siitä se lähti, että se on se joku taito, mistä sä oot saanut niin kovaa turpaan siellä, että sen jälkeen niinku, tämmöiset pienet litsarit ei tunnu missään. Ei tunnu missään. Okei, okay, whatever. Me oltiin vielä, että me ei oltu missään nimessä, me ei oltu tunnettui tässä hommassa. Yeah. Missään nimessä, mähän väitän, että me oltaisiin mitenkään oltu kovin hyvinkään tässä hommassa. Me silti tehtiin tätä. Ja mun friendikin kanssa me tehtiin sen IRC-galleria feedi. Se oli siis ihan, se äijä oli ihan huikea käyttää niin kuin Photoshopia, muokkaa se kuvia, nice. Niin next level juttuja. Ja niin kuin samoin kuin siinä musapuolessa, niin totta kai tutustuttiin niin kuin ihmisiin. Että oppi tuntemaan siihen. Ja sitten tässä, kun kuvailtiin Junnun, niin ihan sama homma,
tutustuttiin ihmisiin, pidettiin hauskaa. Meillä on lukemattomia iltaa, kun me ollaan oltu kuvailemaan ja uusia ihmisten kanssa lähdetty viettää iltaa ja niin kuin pidetty hauskaa. Ja joka vuosi, kun on menty aina eteenpäin, niin ihmiset kasvaa. Niin myös ymmärtää, että okei, vitsi, mä olin viime vuonna vähän tyhmä. Mm. Että tänä vuonna mä en ole niin tyhmä. New year, tämä, new me. Joo, ja siis tavallaan se on niin kuin seurannut, että joka vuosi aina niin kuin se kiusaamisen taso omalla tavallaan väheni. Että se oli pahimmillaan 14, 15, 16. Mutta sitten se alkoi väheneä pikkua, koska ne, jotka kiusas tavallaan kasvo itsekin koko aika, niin että se niin kuin laski, se niin kuin laski tavallaan vuosi vuodelta aina niin kuin kriittisen vähän, aina niin kuin laski ja sitten Onko siinä myös sekin, että sä olit 14-vuotiaana tosi haavattuvainen? Tiedätkö, mitä 14-vuotiaana niin kuin lapsi, joo, se on lapsi joo, silloin, joo, ja sitten kun sä oot 18, 16, 17, joo, 18, joo. Sä kasvat ihmisenä on, myös itsekin, tiedätkö, vahvemmaksi. Joo, joo, ja siis niin kuin, kun tuossa ihan alussa puhuttiin siitä somen kustomoinnista, study cooleen, kaikki tämä, niin se oli periaatteessa niin kuin lopputulos sille, mikä alkoi niin kuin junnuna. Niin sitten, kun mä kuitenkin, mä en halunnut missään vaiheessa poistua niin kuin somesta, vaan mä haluaisin pysyä siellä. Mutta sitten mä loin tommosen omalla tavallaan neutraalin, mutta omalla tavallaan niin kuin humoristisen jutun, että sä et koskaan tiennyt, onko mä tosissaan vai en. Mä menin paljon niin kuin asioiden taakse piiloon, koska mä en tavallaan uskaltunut tuoda sitä aitoa omaa itteeni esille. Ja Instagram on nyt nimenomaan ollut tavallaan se kanava. Facebook, kun siellä on vaan mun kaverit. Mä en koskaan hyväksynyt sinne ketään muuta kuin kavereita. Jokainen mun Facebook-friendi mä mun mielestä kerran nähnyt livenä. Niin, jos siellä on joku, jota mä en ole vielä nähnyt livenä, se on mun Facebook-friendi. Mä pakko käydä kahville, koska mulla on sellainen kuva, että mä oon kyllä jokaisen edes kerran nähnyt. Yeah. Tavallaan mä tiedän, ketkä mun Facebookissa on kavereja, niin siellä mä oon aina ollut niin kuin, just tismalleen se, mitä mä oon. Niin kuin, mulla on samanlainen, niin kuin, että pitää olla jonkunlainen kosketus fyysisesti, muuten mä en halusin lisää. Että sit me kuvailtiin, ja mä niin kuin dikasin silloin siitä kuvailusta. Sitten iski kysyi mut kerran, että no mitä Timo, että musiikkiurasta ei tullut mitään. Mites toi kuvailu? Sitten mä ajattelin, että no, mä en tiedä. Onks tää ura vai harrastus? En mä tiedä, niin että onks tää ura, tai onks tää harrastus. Sen mä tiedän, että mulla on ollut hemmetin hauska kesä. Niin. Niin kuin, ja sit se Studio One Night Stand, kun meillä oli NS oma label. Hito isossa heittomerkeissä. Jokainen kuva, mitä me, niin kuin, mitä me ollaan kuvattu, me ollaan laitettu se vesileima sinne. Hyviä kuviahan ne oli, niin kuin siihen aikaan niille elementeille. Niin, että siitä kuitenkin jäi semmoinen hyvä fiilis. Ja sit kun mä vaan totesin, että okei, että niin kuin, ei vaan jaksa. Toi itse asiassa hyvä business-idea. Niin mä lopetin, mutta mä lopetin sitten tällä kertaa vaan puhtaasti siitä, että mun mielenkiinto vaan niin kuin lopahti. Että ei sekään ollut sitten se mun juttu. Mutta mä olin ylpeä, että mä olin kokeillut. Niin kuin nyt tein jäs kahta asiaa. Musiikin tekoa ja valokuvausta. Joka on kaksi tosi luovaa. Niin kuin, ne on tosi niin luovaa. Ammattiin. Ja mä mietin taas kuvailusta, miten mä sain tästä irti. Niin totta kai siinä oli niin kuin siellä niin kuin luovuus, värit, asetelma ja kaikki tämmöinen niin kuin luova. Ja sitten just se, että sekin oli taas, että sä teet sitä ihmisten kanssa. Että valokuvaajana sunhan tehtävä on niin kuin tuoda sen kyseisen ihmisen parhaat puolet esiin ja saada siinä ihmisessä, niin kuin, että se säkenöi. Mä niin kuin pistää niin kuin salt base, suolat sen ihmisen siihen kuvan päälle. Ja aika monta kertaa, kun käytiin kuvailemaan, niin yleensä oli mimmei. Pelkästään mimmei. Niin ketään ei ikinä kysynyt, että miksi siellä on vaan muiden kuvia tälleen? Ei kysynyt ees. jokainen niistä mimmeistä kyllä oli aina silleen, että vau, wow, että onks mä tossa kuvassa? Mut joo, sä oot tossa. Ja meillä oli silleen, että me ei koskaan tehty mitään överiä. Ainoa, millä me leikittiin, oli kontrasti ja värit. Että se oli niinku meidän niinku tavallaan merkki. Me ei koskettu sen kuvaa muuten mitenkään. Me ei käytetty blurria, me ei käytetty mitään, vaan kontrastia värejä. Siihen aikaan ei ollut edes niinku mitään terävöintimahdollisuutta. Sen takia piti niinku värejä leikkiä, jos halutaan niinku eloa siihen kuvaan. Mun mielestä hyviä kuvia. Ja sit kun mä lopetin sen, niin mä olin periaatteessa kymppiluokalla silloin ja niinku vähän yritin niinku miettiä, että mihin suuntaan. Ja sit
siinä kohtaa tuli se oivallus, että alkoi koulumenestys ekaa kertaa menee niin kuin nappiin. Alkoi tulee matikasta 9, matikasta 10, 10, 9, 9, 8, 9, 10. Tiedätkö, niin kuin tosi hyviä numeroita. Numeroita, mihin mä en todellakaan ollut tottunut. Et mä en niin kuin edes tiennyt, että musta olisi siihen. Sitten kun mä menen himaa, mä näytän mun iskalle, että hei, kato. Onko tämä mun poika? Lasit. Miksi tässä on sun nimi? Silloin me käytiin keskustelua, että mitä on tapahtunut. Ja mä niin kuin sanoin Faille, että tiedätkö, kaikki tämä kiusaaminen ja kaikki tämä paska ja kaikki tämä rasismi, minkä mä oon ajatunut kokea ja niin kuin näin, niin kiitti siitä. Oikeasti kiitti siitä joka ikisellä. Thanks haters. Koska niin kuin, mä en tiedä mitä oli tapahtunut, mutta jotain mun niin kuin pääs oli tapahtunut, koska mä rupesin omaksua asioita. Siellä kymppiluokan mä kävin Myllypuron kymppiluokan. Mä oon käynyt samaan yläasteen. Shout ja, out. Myllypuron kasvattaja. Kyllä, ja siis ja niinku, ne opettajat siellä, ne oli, niinku, ne oli tosi ammattitaitoisia. Ja ne ties, että okei, että tämä ryhmä on niinku, syystä tai toisesta epäonnistunut peruskoulussa, nyt on tullut korottaa numerot. Niillä oli ihan eri lähtökohta siihen koko hommaan. Periaatteessa meitä kohdeltiin niinku aikuisia. Ai, sinua ei kiinnosta olla täällä. Tuo lovi, sä voit lähteä. Kun taas yläasteessa sun on pakko, niin ne teippaa sun perseekin tuoliin, että sä et lähde sieltä mihinkään. Mutta tuolla kaikki tavallaan vapaaehtoista. Niin, sä joudut ottaa sen vastuun itse, etkä antanut sitä opettajalle. Ja niin kuin, sit, kun ne ekat kokeet rupes tulee, ja ne rupes niin menee nappiin, niin totta kai mä olin silleen, että nyt kuvaukset sai jäädä muusan teossa. Kaikki sai tavallaan jäädä. Mä halusin keskittyä siihen, mistä mä sain onnistumisia. Ja siihen aikaan koulumenestys oli ainoa asia, mistä mä sain onnistumisia. Ja sitten se klassinen, jos sä oot hyvä koulus, niin sulla on myös kavereita. Siihen aikaan, en tiedä miten se tänä päivänä menee koulussa, mutta siihen aikaan, jos sä olet hyvä koulussa, niin sit semmoiset ihmiset lähesty sua, ketkä ei normaalisti lähestyis sua, niin kymppiluokalla yhtäkkiä alkoi tulee sitten niinku koulun kautta kavereita ja alkoi olla hauskaa koulussa, mä oikein halusin mennä kouluun. Ja sitten mä löydän itteni semmoisesta tilanteesta, että mä, niinku, mä pärjään koulussa. Mulla on kavereita siellä koulussa. Mulla on vielä mun ystävät koulun jälkeen. Ja mun faija ei niinku ruoski mua enää. Niin mä löysin itteni tavallaan aika niinku onnellisesta tilanteesta. Ja mietin, että no, mä missasin vuoden, kun mä kävin tämän kymppiluokan. Onko se nyt edes niin paha? Mutta onko se niin paha? Ja silleen, että tämä vuosi, mä kasvoin nyt tämän vuoden aikana niin paljon. Huomasit sä, että sä kasvoit paljon aikuisemmaksi siinä vuodessa? Joo. Mulla oli samanlainen kokemus, että mulla oli ala-aste, mulla meni tosi huonosti, kunnes mä menin Femmal sellaisen Maikan luo, se oli niin kuin jääpallon valmentaja, tosi hyvässä kunnossa, tatskoi, tiedätkö, siis kaljuu, semmoinen tosi pelottava, mutta se on oikeasti maailman lempein kaveri, ja se opetti meille, se oli meidän coachi, kun se oli oikeasti itse coachi, niin se coachasi meitä niin kuin koulunkäyntiin. Urheilussa, kaikissa asioissa. Se on moni asia, mitä mä oon vieläkin oppinut häneltä. Että niin kuin tee asiat kerralla hyvin ja yritä parhaa sua. No, tiedät sä tollaiset asiat. Niin se on ollut kuin mulle niin kuin isähahmo. Ja sit mulla meni vitosella tosi hyvin niin kuin koulu. Kutosella tosi hyvin. Seiskalla meni, tiedät sä, niin kuin yläasteelle. Sit taas, tiedät sä, Maika tuli vähän erilaisia. Monesti myös sekin, että tulee niin kuin tällaisessa monikulttuurillisessa taustasta on se, että sä et ymmärrä niin kuin, niitä koulutehtäviä. Ja sit jotenkin se frustration, mikä siihen tulee, että mä en äly tätä, ei viiti kysyä kenetkään. Sä saa ehkä himasta silleen koulunkäyntiin apua, vanhemmat tulee niin kuin erilaisessa kulttuurissa. Ne yrittää parhaansa tehdä, mutta ne ei välttämättä ymmärrä. Ei mekään itsekään ymmärretä niin kuin siinä teiniässä, että what's going on with our body, että se kaikki tuntuu vaan niin oudolta. Ja sit mulla oli tosi huonot numerot. Mä menin kymppiluokalle ja mulla oli meidän luokan hikke. Mä eissasin kaikki. Meillä oli kilpailu jengin kanssa. Like, let's go. Tiedätkö, kumpi saa kympin tässä, tiedätkö? Ja mä en saanut myöskään kymppejä 9 ikinä. Mä sain siellä kymppejä 9 ja mä olin I'm blessed. Tiedätkö? Siis toi, mä voin samaistua niin kuin toi. Toi oli siis just sitä. Mä valitsin vielä Myllypuron sen takia, koska se oli niin kuin ammattikouluun valmistava kymppiluokka. Mä menin taas niin kuin Itiksen kymppiin, joka oli lukio valmistava kymppi. Ja se oli tarkoitettu myös siis maahanmuuttajataustaisille. Ja se oli niin oli itse asiassa muuten Myllypurokin. Ja se kyllä kans yksi, miksi mä valitsin sen, koska mä ajattelin, että okei, että ehkä niillä on vähän helpompi lähestymistapa, koska sit mä en todennäköisesti ole koulun ainoa,
Et sä ollut ainoa vammo. Eikä ollutkaan. Eikä. Ja sitten se oli, siinä oli jotain, siinä oli positiivisia juttuja, koska myös ne opettajatkin tavallaan, että ne oli kokeneempia. Ne osas käsitellä asioita. Ne osas käsitellä niin kuin erilaisia, ei vaan eri taustaisia, vaan erilaisia ihmisiä in general. Niin kuin, ne osas niin kuin kohdata ihmiset yksilönä. Yep. Musta tuntuu, että mun tyyppinen ihminen vaatii sitä, että tavallaan kohdataan yksilönä. Mun mielestä ilman ennakkoluuloja. Musta tuntuu, että kaikki me ollaan niin kuin erilaisia. Totta kai. Ja siis ihan sama sanotaan, kaksi suomalaista, joku ei tykkää saunasta ja kaljasta. Niin, sitten on taas suuri osa, jotka ehkä tykkää siitä. Mutta siis se pointti, kymppiluokka on ollut todella hyvä kokemus mulla. Ja se nosti mun itsetuntoa ihan eri tavalla. Ja mun mielestä mä oon tosi kiitollinen, että tällainen systeemi on ollut, koska mä en olisi mitenkään päässyt muuten lukioon. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Koska sitten kun mä hain kymppiluokan aikaa mä kävin sellaisen 2 kuukautta niin kuin työharjoittelu. Meilläkin oli työharjoittelu. Että me käytiin 2 kuukautta, niin kuin, tämä sana työharjoittelu vähän ei ehkä kuvasta sitä. Onko se vähän niin kuin tetti, työelämän tutustuminen? Joo, mutta me oltiin siellä koulussa 2 kuukautta. Ja me saatiin 2 kuukautta opiskella siellä amiksessa, mihin me halutaan hakea. Mä hain Helmi liiketalousopistoon Malmille, joka on nykyinen Perho. Mä olin siellä 2 kuukautta. Ja siellä me niin kuin 2 kuukautta ihan normaali niin kuin, merkonomiarki. Ja sitten me palattiin takaisin Myllypuroon. Ja sitten mä tiesin, että kun mä sain todistuksen sieltä, niin mä sain, olisiko se oli 1-5 ne arvostelut, niin 1-4 ja loput oli 5. Nice. Ja silloin mä tiesin, että okei, että mä oon löytänyt nyt mun oman jutun. Mm. Että tää on se juttu. Tämä merkonomitutkinto on se juttu, mihin mä haluan. Niin kun mä palasin sitten niin Myllypuroon takaisin kympille suorittaa sen lopun kymppiluokan, niin mä olin niin, niin motivoitunut, niin motivoitunut, että mä en löydä sanoa sille. Mä olin niin valmis tuhoa. Let's go. Mä olin ihan valmis. Ja sen jälkeen mä repäsin matikasta 9, kun mä lähdin yläasteelta. Anna se 9 tänne, tiedätkö? Mulla oli vitonen matikka. Vitonen matikka. Ja sä voit nyt niin kuin funtsia, että sä haluat pyrkiä kaupa-alalle, ja sulla on matikka niin kuin vitonen. Sä et tule alkuunkaan pärjää. Niin kuin. Mut kymppiluokka siinä vuodessa mä nostin niin kuin 5-9. Ja se meni vielä silleen, että kun mä istuin siinä arviointikeskustelussa, Ope sanoi mulle, että se niin kuin johdatteli sitä keskustelua. Sitten mä olin, että jos mä saan 8, niin mä oon tosi tyytyväinen. Sitten se katsoi mun hetken 8. No, my friend. Tää oli Timo lähellä sitä, että mä olisin voinut sulle niin kuin varmaan sen 10:nkin laittaa, mutta koska sä haluat olla realistinen ja sillä lailla, että silloin, että se mitä mä oon ansainnut, ja mä en koskaan halunnut elämässä enempää tai vähempää kuin se mitä mä oon ansainnut, sä sanot, että sä saat 9. Sano uudestaan. Joo, sun kymppiluokan päättötodistuksen numero matikasta on 9. Mä en ehtinyt sanoa sille kiitos, mä en ehtinyt sanoa sille mitään, mä vaan nappasin sen lapun, mikä sen pöydällä, mä en tiedä mikä lappu se on, mutta otin vaan sen lapun, mä lähdin vaan juoksi koulun ympäri, yes, mä tein sen, yes, huusin vaan, juoksi vaan koulun ympäri, jengi kesken tuntia, ovet aukeaa, mitä toi eri on, mä sain matikasta 9, yes, sitten vaan juoksi koulun ympäri, mä soitin mun faille, mä soitin niin kaikille frendille, että vittu, mä sain matikasta 9, nyt kun mä lähden hakemaan se on jotain, mitä sä et saa rahalla. Et nyt kun mä lähden hakemaan kouluun seuraavan kerran, ja kun mä laitan mun todistuksen sinne, niin siellä se shinea. Että mä tuun pääseen niin kuin ihan mihin kouluun mä niin kuin haluan päästä. Ja mä hain silloin Helmeen liiketalousopistoon Malmille. Itsekuri antaa enemmän vapautta, bro. Ja mä pääsin sinne kouluun, ja niin kuin siitä oikeastaan alkoi niin kuin mun menestystarina. Mm. Se alkoi siitä hetkestä, kun mä niinku tavallaan älysin, että mun pitää pistää niinku koulukuntoon. Mm. Että se on niinku se juttu, että koulutus tulee olemaan mun kohdalla se tie, millä mä tuun menestyä mun elämässä. Se ei tule olemaan musiikki, se ei tule olemaan jalkapallo, mä pelän sitäkin junnun, eikä se tule olemaan niinku valokuvaus, vaan se tulee olemaan niinku koulutuksen kautta joku. Mikä vielä, niin se on tavallaan sit selvisi matkan aikana, mutta niinku, et mä tiesin jo silloin. Ja silloin, kun mä niin kun pääsin sinne Helmeen ja rupesin niin kun opiskelemaan, niin mä laitoin niin kun all in siihen opiskeluun. Mm. Ja kaikki ne aikaisemmat eväät, mitä mä olin oppinut musiikin teosta valokuvauksesta, kaikki nämä ihmisten kohtaaminen ja niin kun ihmisten kanssa oleminen ja tekeminen, niin mä rupesin vaan
Mä käytin niitä taitoja hyväksi, koska mä opin lukea ihmisiä, mä opin kuuntelemaan ihmisiä, mä opin niin paljon semmoisia tärkeitä taitoja, mitä ei periaatteessa opeteta sulle koulussa, vaan että sinne tulee jossain kohtaa sun elämää niin kuin sua vastaan. Mutta mä sain vaan kokea ne tavallaan vaikeamman kautta, mut siitä tuli niin kuin hyötyä sitten. Huomis alkoi niin mulla oli saipa touchi, minkä mä olin saanut mun silloiselta tyttöystävältä lahjaksi, ja sitä mä käytin lähinnä niin kuin Facebookkaamiseen, ja Facebookki siihen aikaan... Se ensimmäinen versio siitä. Mä oon kertonut, että mitä sipsiä mä oon syönyt, ja mä oon kertonut, että mä oon mun tyttöystävän kanssa jossain shoppailemassa ja vittu kohtelissa. Kaikkea tommoista jäätä se shitti, aina kun mä pääsinkin wifi-verkkoon, mä päätin mun Facebookiin. Tiedätkö, toi on niin, niin jännä, että miksi meillä on semmoinen ihmisenä, miksi meillä on tarve niin kertoa itsestämme noin paljon. Tiedätkö, miksi ehkä? Vaikka, että se antaa niin merkityksen meidän olemassaolosta. Mieti silleen, että jos sä oot mun edessä, mä en huomaa sua. Sä oot ihan oikeassa. Tiedätkö? Niin se jotenkin pruuvaa, se todistaa mun existence, mun olemassaolo. Mun mielestä on tommonen juttu, mitä kukaan ihminen ei halua vaan myöntää itselleen. Ei. Mut tuntuu pahalta sanoa tuolle. Joo, mun mielestä se on totta. Ja siis tota me periaatteessa tehtiin. Toi oli mun niinku somemaailma sitten ton kaiken jälkeen. Ja periaatteessa tossa mä sitten keskityin niinku kouluun. Ja niinku, että se oli niinku tavallaan se pääjuttu, koulu. Ja sitten tuli mä täytin 7, mä aloitin koulut. Sinä syksyn täytin 17. Sitten keväällä alkoi työharjoittelu. Ja mä menin Anttilaan. Ja mä olin silloin päättänyt, että mä haluan nimenomaan Anttilaan niin kuin työharjoitteluun. Koska mä oon aina digannut niin kuin leffoista. Mä oon aina digannut niin kuin musiikista. Ja sitten kaikki mun levyt on niin kuin Anttilan Top 10 -osastolta ostettu. Se oli vaan niin kuin lapsesta saakka semmoinen paikka. Että jos mä olin onnistunut, niin mun iskä vei mut niin kuin sinne. Että mä sain niin kuin ostaa jonkun levyn. Niin mä ostin aina niin kuin jotain hyvää musaa ja sitten niin kuin näin, niin mä halusin niin kuin sinne. Mä menin silloin aika niin kuin suit up ja esittelin itteni ja kerroin mun asiaa ja pääsin sinne työharjoitteluun. Ja sitten mä olin totta kai tosi ylpeä siitä, että niin kuin sain just tollaisen työharjoittelupaikan. Ja työharjoittelu meni ihan nappiin. Eli sellainen kilpailuhenkisyys, että mä haluan onnistua tässä. Ja niin kuin, mä haluan olla paras. Oli semmoinen asia. Ja mä onnistuin, mä sain täydet, muistaakseni kaikesta. Kaikista niistä arviointikoista. Ehkä yksi kohta saattoi olla, että tuli numero pienempi kuin se täys. Mut näin. Ja ensimmäinen vuosi koulutuspaketissa opettajat oli tosi tyytyväisiä, tosi niin kuin iloisia. Ja sitten taas työn puolesta niin mua pyydettiin niin kuin jäämään kesätöihin sinne. Mä jäin sinne kesätöihin kuukaudeksi. Ne maksoi mulle siitä 300 €. Jokainen voi laskea itse, paljon tuntipalkkaa oli. Mutta mä tein kuukauden täyttä päivää. 300 € tuli tilille. Ja mua suositeltiin Tikkurilla Anttilaa. Ja mulle kerrottiin, että okei, Tiks Anttila meneekin 6 kuukauden päästä. Mutta nettiin sinne myyjään loppuajalle. Mutta totta kai. Mä menin sinne. Mä olin siellä sen 1,5 vuotta. Ja niin kun sit alkoi syksyllä, alkoi niin duunit siellä ja sitten alkoi niin toinen vuosi kouluun. Ja tässä kohtaa mä koin, että mä olin niin saavuttanut sen erilaisen pisteen mun elämässä. Mulla on työpaikka, mulla on nyt mennyt koulu aika hyvin, eka vuosi, toka vuosi alkoi, mulla on niinku frendei, mulla on tyttöystävä. Mä olen pitää elämästä. Mä olen niinku kokea, että okei, että tämä alkoi vähän raffisti. Life's good! Mutta sitten tuli semmoinen fiilis, että okei, että life is good. Ja sitten me erottiin se Mimmin kanssa silloin, mutta se ei tietenkään mitenkään mua pidätellyt sit sen kummemmin, että mä käsittelin se asia ja niin kuin elämä jatkuu. Ja itse asiassa vähän sen jälkeen, kun me erottiin sen Mimmin kanssa, niin mä rupesin seurustelemaan niin kuin
yhden tytön kanssa, jonka kanssa mä olin jo kerran aikaisemmin ollut tavallaan junnu, niin rupesin sen kanssa uudestaan niin kuin seurustelemaan. Vaikka ei nyt kestänytkään kauhean kauan, ja me oltiin vielä samassa koulussa, saman luokalla, mutta kuitenkin niin kuin, mulla oli tavallaan jatkuvasti asiat niin kuin niillä hetkin periaatteessa hyvin, ja oli niin kuin ihmisiä ympärillä. Ja se tuli myös niin kuin rakkauttakin. Mm. Vaikka siihen aikaan suhteet ei kestänyt kauhean kauan, ja saattoi niin kuin olla vaihtuvuutta. Mutta niin kuin, just kun mä sanoin aikaisemmin, että mä oon tosiaan kaksi kertaa seurustellut vakavasti, niin kaikki nämä muut jutut on just kestänyt sen kuukauden, pari, kolme. Mutta siihen aikaan ne on ollut kauhean vakavia, erotkaan ei myöskään ollut kauhean vakavia. Mm. Koska kaikki kummatkin asuivat kotona ja niin kuin, oli niin kuin, ei ollut vielä oikeastaan mitään yhteistä. Mun kuin kiinnostus tavallaan toiseen. Mutta tota, siitä sitten tota, mä muistan silloin, mun iska asti mulle synttärilahjaksi auton. Spoiled! Ja tota, ja vittu kurvasi uudella autolla kouluun. Ja... Nousko vähän kusipää? Totta kai. Myönnä. Myönnä uudelleen. Myönnä nous. Kusin nous hattu ja niinku, tota, sit niinku, sit mun elämä, tiedätkö, 360 astetta kääntyi. Mm. Et okei, et mulla on työpaikka, mulla on auto, tiedätkö, siellä on niinku mimmei taustalla, nyt mä en oikein osaa itsekään enää kertoa, että kenen kanssa mä oon ja näin, mutta niin, life is good. Elämä hymyilee. Niinku, sä et voi sanoa enää, että okei, että sä olisit niinku koulu kiusatuin. Sä olit vittu koulu kuulee äijä. Niin, se on niinku fakta. Ja siis niinku, mä muistan, että et niinku, mulla oli tosi semmoinen king-fiilis joka päivä. Koska mä olin silleen, että mä oon onnistunut nyt niinku sellaisissa jutuissa, missä mä en olisi ikin uskonut onnistuvani. Nyt kun mä oon onnistunut ja mun faija osti mulle vielä uuden auton, niin se boostaa mun itsetuntoa ja se mahdollistaa mulle, tiedätkö sä, kaiken. Koko maailma on mun nyt. Koska niinku, mulla on vielä auto, mä pystyn liikkuu. Mä oon niinku all over. Ja se niinku energia ja niinku fiilis sit, mä niinku avasin Instagramin siihen aikaan, muistaakseni, just niinku näihin aikoihin. Ja Insta tuli siihen aikaan. Rupesin niinku postaa, tiedätkö, I got a car, niinku, I got bitches, kaikki tää, tiedätkö, mulla on jotain valoja. Tota, kun täyttyi 18, niinku study coolin, tiedätkö. Niin, mutta olla 18 ja omistaa auto, tiedätkö, ellei sun vanhemmat on ostanut sulle, niin mistä ihmeessä saat? Et mistä? Meidän luokalla oli vielä pari muuta. Mä en tuu mistään rikkaasta perheestä, että kukaan käsitä väärin. Mä tuun vastakohta. Yrittää perheestä joo, mutta en mistään kohtaa rikkaasta perheestä siinä mielessä. Mutta meidän luokalla oli sitten niinku näitä äijä, jotka tulee Chryslerin tai Bemarin kanssa. Ne oli vittu next level. Mä en lähtenyt kilpailemaan niitä äijä. Äänestää autoissa, ehkä jossain muissa syystä. Mä oon sen, että ainakaan autoissa. Ei, mutta kuitenkin se, että oli niinku se auto ja oli IG ja sitten tämä Stadin kuulee läppä, mistä mun puhuttu aikaisemmin. Niin tämä kaikki oli vaan life is good. Ja siihen aikaan elämä ei ollut vielä niin vakavaa. Enkä mä vielä tiennyt silloin, että mihin mä haluan tarkoittaa tämän mennä. Mutta mä tiesin, että mä olin niin kuin oikealla tiellä, koska mulla oli... Sorry. Ei mitään. Koska mä tiesin sen, että mulla on niin kuin työpaikka, mulla on hyvä koulumenestys. Ja mä en missään nimessä pitänyt niitä itsestään selvänä, mutta mä halusin nauttia niistä asioista. Ja mä halusin myös näyttää se nyt näille kaikille vanhoille haters. Ja mä halusin niin näyttää, että hei, että I'm doing good. Joten mä keskityin silloin just IG:ssä. Se oli tavallaan semmoinen niin kuin platformi, missä pystyt jakaa niitä hyviä juttuja. No mähän mitään mut sit jakanutkaan kuin siistejä kuvia, top model, blah blah blah, my car, blah blah blah, mimmei, blah blah blah. Ja niin kuin sikan kaikki niin kuin vitsejä, kaikki mun kuvat, sielläkään ei ollut vielä store, kaikki mun kuvat oli niin kuin tosi semmoisia kuin humoristisia just jostain bileistä, tiedätkö, niin kuin tosi sellainen, että se kuva mikä oli, että ne oli vaan highlightteja mun viikonlopuista. Ei missään nimessä, siellä ei ollut mitään semmoista study hard, mitä mä tein. Mm. Tai että mä keskityin niinku oikeisiin juttuun. Vaan aina mitä mä toin esille, mitä mä tein viikonloppuisin. Koska viikonloppuisin mä käytin kaikki mun viikonloput. Niinku, hyvin. Hyvin. Me hengusin vaan pihalla, sanotaan näin. Niinku, mutta arkisin taas sunnuntai-ilta vaatteet valmiiksi tulevalle viikolle. Mä keskityn arkena vaan kouluun. Heti kun tulee viikonloppu, puhelin käteen, mitä äijät, mihin suuntaan lähdetään.
Ja sitten kun mulla oli auto ja oli kuvake myönnetään. Ja siis ja koko maailma on taas niinku sun. Ja se on oikeastaan niinku... Mut pitää kokea tollasia. Ja siis se, ne oli upeat hetkiä. Ja silloin mä niinku tiesin, että okei, okay, että nyt mä... Viikonloppu ansaittu. Nyt mä oon niinku mun itteni herra, tiiätsä. Ja kun me ollaan nyt täysikäisiä, niin mä en kohtaa mun kiusaajia enää missään. Ne oli ammattikoulista olista hetkeä, että mä en kohtaa niitä enää missään. Mä oon luonut täysin oman maailman. Ja mä en edes kohtaa niitä mun somessa. Sielläkin tulee vaan posi. Jengi niinku digaa niistä läpistä ja toi hauska juttu. Ja sä oot hauska äijä. Ja niinku, mä rupesin pääsee siitä vanhasta leimasta eroon. Ja mä olin niin hemmetin iloinen, että mä pääsin siitä vanhasta leimasta niinku eroon. Hei, ja... tossa tuli vaan mieleen, että silloin kun sulla oli niitä vihakommentteja niin edelleen. Tuliko sieltä ikin sulle niinku päin naamaan sanoa asioita? Tuli. Mutta ei niin paljon. Mutta ei missään nimessä niin paljon. Ja kaikki oli keskittynyt enemmänkin niinku tälleen ei-livenä. Ja nyt mä haluan tähän sanoa tänne, että 99% näistä oli siis pojilta. Niin oli. Pojilta. Mä olen katellisia, bro. Koetaan, että meidän maskuliinisuus on, tiedätkö, online. eli siis mulla ei ole ikin ollut niinku tyttöjen kanssa sitä ongelmaa. Ikin. Et sen takia mulla oli siis junnusta saakka enemmän niinku mimmei. Ja mä oon ruvennut seurustelemaan huomattavasti aikaisemmin kuin vaikka mun muut koulukaverit. Mä oon niinku tavallaan päässyt niinku, tavallaan niinku siihenkin hommaan mukaan huomattavasti nuorempana, koska siihen aikaan, kun oli se kolikon toinen puoli on se, että tytöt oli kehittyneempi kuin pojat. Tytöt ei pitänyt sitä coolina. Poikien mielestä oli kivaa haukkua ja kiusaa ja potkia lyödä, mutta tyttöjen mielestä oli noloa. Niin periaatteessa ne niinku sympatisoi sua siitä. Niin tavallaan, ja myös sekin, että sulla oli munaa niinku tehdä asioita. Tiedätkö, sä uskalsit. Ne näki sen positiivisena. Niin, että toi uskaltaa tehdä asioita. Pojat oli taas tavallaan, ketkä ei missään nimessä niinku nähnyt sitä hyvän asian. Niin, koska niitä pelotti, että ne ei pystynyt olla samanlaisia. Ja siis asia varmaan olikin. Niin no se näin. On noin, koska mä ajattelen itse, että jos mä näen jonkun, joka on super niin kuin alfamies, niin kyllä se vähän niin kuin pelottaa silleen. Niin voi pikkasen olla. Tiedätkö silleen, että miten mun pitäisi suhtautua tähän asiaan. Aina itsekään tuu ajatelleeksi. En mäkään aina välttämättä tiedosta itse esimerkiksi olevani sellainen. Enkä mä koe, että se on mitenkään huono juttu. Mutta varsinkin silloin niin kuin lapsena. Kun lapset osaa valmiiksi olla ilkeä toisilleen, jokaisella oma kotikasvatus ja niin kuin, oman maailmankuva vielä niin kuin silloin, niin se ei kerkeä muokkaantua, eli kun se ei itse kokea ja elää sun elämää. Mutta tässä kohtaa, kun me oli niin kuin ikä 18, 19, 20 ja niin kuin sitä merkkelmätutkintoa käytiin, niin mä olin päässyt eroon tuosta kaikesta. Eli periaatteessa mä niin kuin reborn, koska sen jälkeen kaikki ne vanhat niin kuin hater, jos ne käveli jossain mua vastaan, niin käveli mua vastaan sille, että ne venää talvella bussipysäkille, kun mä ajan auton lohi. tai sitten me törmään niihin jollain shellillä, ne polttaa röökiä siinä, ja niin kuin jäätyy tyyli kuoliaaksi miettiä, että appi, kohta pitää hyppää bussiin, mä tulin vaan tankkaan mua autoa ja lähden vetää siitä. Ne oli tämmöisiä hetkiä, kun mä rupesin niin kuin näkee sitten niin kuin liven niitä ihmisiä, jotka kiusas mua. Sitten kun me siirrettiin tavallaan baariin, ja niin kuin oltiin niin kuin baareissa tälleen, niin totta kai. Aina kun me tultiin sinne, niin meillä oli niin kuin se oma meininki, oma jengi. Ja just sitten kun me ollaan tavallaan, että meidät huomataan, niin taas me palataan siihen, vaikka tuohon niin kuin yöelämään. Tytöt näkee sen niin kuin wow, ne lähestyy. Äijät on silleen, että mitä vittu. He ottaa askeleen taaksepäin ja tyyliin nyrkitee silleen. Se, niin se automaattisesti loi sellaisen kuvan, että et toi on cool jäbä, koska silloin niin kuin, sä näet sen näin. Ja sitten niin kun taas ne jäbät, ketkä niin kun näki sen asian näin, niin ne jäi niin kun taka-alalle. Mä en enää välittänyt siitä. Joten mä en enää joutunut sellaisen tilanteen, että mä olisin joutunut suoranaisesti niin kun kenenkään kiusan kohteeksi. Että se saattoi jopa kääntyä sellaiseksi, että mä rupesin ehkä jopa nauttia siitä, että ne ei pitänyt musta. Mä rupesin pitää siitä fiiliksi, että joku ei diggaa musta. Ja oikein, sulla ei tarvitsekaan tikenä musta. Niin? Ärsyttääkö sua tää, että mä oon nyt täällä kahden mimmin kanssa vitun hyvä, että se ärsyttää. Eiks niin? Mä rupesin näkemään sen asian tolleen. Et siinä kohtaa, kun mä rupesin älyä, tai mä todistin, että joku ei tykkää musta, mä olin vaan, ja se fakta on se, että jos joku ei tykkää susta jonkun tietyn asian takia, vaikka sä korjaisit sen,
Ei, mä en tee tätä. No sit silti vihaa sua. Joo. Ja siis se on just näin. Just sen takia mä vaan keskityin silloin niihin asioihin, mitkä oli mulle tärkeitä. Ja yritin vaan niinku myös nauttia mun elämästä, koska mä olin kokenut aika rankaksi sen kaiken alkumurrosien. Nyt kun mä olin tavallaan päässyt semmoiseen pisteeseen, että mä saan itse päättää asioista. Ja mä sain itse luoda mun niin kuin maailman. Ja mä halusin pitää siitä tunteesta kiinni ja niin kuin nauttia siitä. Ja sitten se, mitä alussa puhuttiin siitä niin kuin somen, nimenomaan Instagramin niin kuin kustomoinnista, niin se oli vaan semmoinen niin kuin arpi, mikä vielä seurasi mua tosi pitkälle aikuisikään. Et vaikka mä niin kuin menestyin mun niin kuin töissä, voidaan lopussa, mä voin olla tuo työelämä vähän enemmän, mä menestyin mun niin kuin töissä ja näin, niin mä pidin aina mun somen tosi erillään. Ja vielä tarkoituksella just takia pidinkin sitä Stadin Coolen, että mä haluan sekoittaa työ minä ja vapaa-ajan minä keskenään, että mä pidin ne erillään. Et jos mua vaikka etti nimeltä Timo Audi, se tulikin löytää mua. Mä olin niin kuin suljettu profiili ja näin poispäin. Niin. Mut sit tavallaan mä tulin semmoiseen pisteeseen, että mä halusin vielä siitä Stadin Coolen maineesta eroa. Mä halusin siitä, mä en halunnut olla enää cool, vaan mä halusin olla ammattilainen. Authentic. Ja niin kuin aito oma itteni, mä haluaisin luoda itsestäni brändin ja mä haluaisin olla niin kuin ammattilainen, ammattimainen ja niin kuin tavallaan asiallinen, kunnallinen. Just kaikki niin kuin näitä juttuja, mitä mä oikeasti oonkin. Mm. Ja mä mietin, että miten mä tuon sen esille. Kun mä aina sanon, että tavoite action toistoi, niin tässä hommassa ihan sama. Mä otin tavoitteeksi sen. Rebranding myself. Sitten mä tein actioneet se eteen. Ja sen jälkeen mä olin vaan toistaa sitä samaa kaavaa, kunnes se meni tiedätkö, perille kaikille. Ja nyt kukaan, jotka nyt kuuntelee tätä, niille ei ole mitään hyvin, mistä mä kerroin just. Kun mä käytin 10 vuotta mun elämästä läpi äsken, niin ei tiedä sitä. Periaatteessa kukaan ei tiedä sitä. Vaan ne, jotka on niin kuin siitä lähtien seurannut. Mutta ehkä ne on unohtanut mut siinä välissä. Ehkä ne ei muista, että mä olin just se jäbä, ketä ne dissasi YouTubessa silloin. Kun ei ne osaa yhdistää kato enää. Ja tajat on niin kuin muuttunut. Ja nyt mä oon tullut siihen pisteeseen niin sanotusti, että voi olla niin kuin oma itsensä herra. Ja tänä päivän mun ei tarvitse kokea niin kuin mitään rasismia tai kiusaamista. Mitään noita asioita, mistä mä oon kertonut tai ollaan puhuttu, niin mä ei ole, kun mun elämässä ei ole. Mä oon luonut sen mun oma elämän, missä mä oon. Ja siinä elämässä ihmiset, kenen kanssa mä oon tekemisissä, ne jakaa samat tavallaan niin kuin arvot mun kanssa. Nimenomaan arvot mun kanssa. No, mitä tapahtuu sitten, kun sä aloit brändää itseäsi? Mikä oli se sun tavoite, niin kuin brändää itseäsi, mutta millaiseksi sä halusit brändää itseäsi? Tai siis, avaa vähän tätä keskustelua. Mä halusin olla niin kuin tavallaan myymäläpäälliköiden, niin kuin, kun mä oon kaupan alalla. Yeah. Ja mä työskentelen tällä hetkellä myymäläpäällikkönä. Niin mä halusin niin kuin tuoda sitä myymäläpäällikköyttä ja sitä lifestylea ja brändätä itseäni niin kuin asiantuntijana. Niin kuin siinä työssä, niin kuin niissä asioissa. Mä halusin rupea motivoimaan niin kuin kaltaisiani, tai yleisesti ihmisiä, jotka on käynyt sen saman tien, minkä mäkin olen käynyt. Mä halusin rupea niin kuin motivoimaan ihmisiä. Mä halusin olla omalla tavallaan niin kuin esikuva ja mentori. Ja mä rupesin muokkaa sitä mun feedia just sen näköiseksi, mitä mä oon. Ei enempää, ei vähempää, vaan just se kuka ja mitä mä oon. Ja se lähti niin, että mulla on niinku töissä, mun esimies on sanonut mulle aina, että Timo jäitä hattuun. Me ollaan joskus käyty joku keskustelu, missä se sanoi mulle, että sillä oli aluksi musta vähän semmoinen luokan pellekuva, koska mä olin kova heittää läppää ja aina äänessä ja niin kuin näin. Niin mä halusin niin kuin kehittää itseäni ammattimaisempaa suuntaa. Ja se kaikki lähti niin kuin työstä, että jos mä haluan olla mun työssä heittomerkeissä paras, mun täytyy olla ammattimaisempi. Ja mä halusin tuoda ton ammattimaisuuden kokonaisvaltaisesti mukaan mun elämään. Eli mä rupesin niin kuin miettimään kaikkia asioita, mitä mun täytyy niin kuin muokkaa itsessäni, jotta mä olisin ammattimaisempi. Koska muuten se olisi vain joku rooli. Että aina kun mä oon duunis, niin sit mä oon tämmönen. Kun mä pääsin himaan, mä oon tämmönen. Mä halusin kehittää itseäni. Tuossa on semmoinen sanonta, että englanniksi sanotaan, how you do anything is how you do everything. Sanoisit sä, että on sama asia, että sä haluaisit ottaa sen ammattimaisuusjutun kaikkiin asioihin, mitä sä teet. Kyllä, ei vaan niin kuin työhön, vaan yleisesti mun elämään. Ihan niin kuin yleisesti mun elämään. Ja silloin
mä aloitin sen niin kuin, tavallaan, miten mä ajattelen asioita ja joo. miten mä näen asioita. Ja sitten mä rupesin niin kuin sitä kautta. Ja sitten some niin kuin mukaan. Mä muutin mun nimen Timo Avdoks, jonka jälkeen mä muutin kaikki mun niin kuin, somet niin kuin Timo Avdoks. Ja tota, mä poistin kaikki niin kuin tommoset vitsailupeleilykuvat, kaikki viikonloppu Breezer-kuvat, ihan kaikki. Et siellä on vaan niin kuin kuvia musta mun elämästä eri tilanteista. Ja mä rupesin keskittyä nimenomaan niin kuin onnistumisten jakamiseen. Ja sitten tavallaan tarinan muodossa tuomaan läpi, että niin kuin, et kun mä lisäsin kuvan, niin siellä oli taustalla joku onnistuminen. Mutta mä aina pohjustin, että epäonnistuminen, jonka lopputulos oli onnistuminen. Ja tota, mun koko Instagram-fiidi oikeastaan niin kuin pohjautuu semmoiseen niin kuin inspiroitumiseen ja niin kuin motivoitumiseen. Siitä se niin kuin alkoi. Ja totta kai sitten duunissa sit rupesin niin kuin miettimään asioita niin kuin isommin ja yritin nähdä sitä kokonaiskuvaa enemmän ja kehittyä niin kuin ammattilaisena, kehittyä niin kuin tämmöisissä asioissa. Mä rupesin yksinkertaisesti vaan ottaa enemmän niin kuin roolia periaatteessa. Mä rupesin vaatii vaikka mun esimieltä, että hei, että nyt kun meillä on tulossa myymäläpäälliköiden niin kuin palaveri, että mä haluaisin pitää koulutuksen tästä asiasta, mä haluan pitää esitelmän tästä asiasta. Ja mä niin kuin hankkiudun semmoisiin tilanteisiin, missä mä niin sanotusti olin niin kuin sen yleisön eessä jonkunnäköinen asiantuntija. Eli mä tavallaan tein itsestäni asiantuntija, vaikka mä välttämättä ollut mikään, mutta mä haluaisin päästä semmoisiin tilanteisiin, jotta mut nähtäisi sellaisena. Ja sitten mä tein niin kuin toistoi ja toin jatkuvasti mun niin kuin kokemuksia ja vahvuuksia niin kuin esille. Sitten mä lisäsin siihen sen jälkeen mun omat nettisivut. Mä halusin, niin kuin, että mulla on omat nettisivut. Että mä oon tavallaan kokonaisvaltainen brändi. Ja tota, ketkä olis sun niin kuin asiakkaat? Kelle se on tarkoitettu? Miten se kutsutaan? Segmentti? Kyllä, niin tuossa kohtaa, kun mä aloitin ton, niin se oli niin kuin vaan ja ainoastaan yleisesti ihmisille. Yeah. Yleisesti niin kuin ihmisille. Mutta myöhemmin siitä tuli vielä tavallaan semmoinen niin kuin käyntikortti. Yeah. Käyntikortti oikeastaan. Et nyt some, se on mun duuni. Se ei ole enää. Niin kuin IG-storit on sellainen, mihin sä pääs tavallaan kulissien taakse. Mutta mun fiidi on puhtaasti niin kuin työ, niin kuin tavallaan työtarkoitukseen luotu. No. Että siellä ei ole niin kuin mitään. Että sit storeissa mä tavallaan tuon sitä kulissien taakse täydennä niin kuin mua. Mutta itse niin kuin fiidi on puhtaasti niin kuin työtä. Että siellä ei ole mitään muuta kuin, niin kuin työhön liittyvää. Eli toisin sanoen pelkästään niin kuin, mä oon halunnut keskittyä vaan muiden ihmisen motivointiin ja muiden ihmisen niin kuin inspiroimiseen. Et jos joku asia on sulle tärkeä, niin sun täytyy tehdä duunia se eteen. Ja mun koko profiili periaatteessa pohjautuu niin kuin siihen, että jos menet selaa mun profiili, rullaat ihan alas, lähdet sieltä selaa ylöspäin, niin siinä on aika monen vuoden niin kuin jana, mistä niin kuin näkee, että miten mä oon itse kehittynyt, ja nyt mä haluan vaan käyttää itteni esimerkkinä, ja niin kuin auttaa niin kuin muita. Se on oikeastaan. Kun muut somettaa, niin sä oot duunissa siinä somessa vai? Se on niinku osa sitä, niin kuin sä sanoit, että se on enemmän kuin vaan sitä perussometusta. Joo, on enemmän se käy työksi, koska kaikki suurimman osaksi kuvat, mitkä mä otan, niin mä yleensä niin kun, haluan kuitenkin, että ne on hyvälaatuisia kuvia. Ja niin kun, että kuitenkin kyse on tässä kohtaa brändistä, niin se, sun täytyy nähdä siihen enemmän vaivaa kuin vaan jollain perulla lelukameralla kuvaattaminen. Ja sitten kaikki tekstit, mitkä mä niin kun kirjoitan. Niihin ja kaikki se, että ne on yhteneviä. Mä käytän aina sinistä, vihreä, sinistä, oranssia, semmoista palloa siellä. Kaikki tämä, niin se tavallaan kyllä se menee niin kuin omalla tavallaan duunista. Mä kuitenkin suunnittelen, mitä mä niin kuin haluan tuoda esille. Ja mitä, myyt sä jotain paketteja tai jotain palveluita nyt erikseen? Tai onko se semmoinen, mikä ehkä tulee tulevaisuudessa? Joo. Eli siis tällä hetkellä mä oon niin kuin, mulla on niin kuin muun muassa nettisivut, jotka jakaantuu. Etusivu kertoo niin kuin mun tavallaan työhistorian ja tavallaan taustan. Ja. Sitten mulla on Avdo Consulting, mikä tavallaan kertoo, mitä palveluita mä myyn. Ja siinä oikeastaan ne tärkeimmät palvelut on, niin kuin, että mä oon kiertänyt kouluja ja puhunut siellä ja kertonut mun oman tarinan. Ja. Ja miten tavallaan vaikeuksien kautta pääsee voittoon tai miten mä oon itse päässyt voittoon. Tai ei välttämättä ole päässyt voittoon, mutta päässyt semmoiseen pisteeseen, että voi olla niin kuin tyytyväinen.
ja tai enemmänkin itsensä löytäminen, niin, kehittäminen. Joo, ja kyllä. Niin sitä niin kuin tekee tavallaan, että mulla oli aina sellainen villi unelma, että mä haluan niin kuin menestyä mun päivätyössä, mutta mä haluan myös niin kuin avata oman tuommoisen konsultointitoimiston, jonka nimissä mä pystyn tavallaan tuomaan niin kuin yhteiskunnalle hyviä asioita. Esimerkiksi käydä jossain koulussa, niin kuin mä olin ihan vähän sitten Espoossa yhdessä koulussa, nice, puhumassa nimenomaan merkonomitutkinnon niin kuin opiskelijoille, kertomassa muun tarinana, miten mä oon aloittanut 17-vuotiaasta niin kuin sen tutkinnon, miten mä oon päässyt tähän pisteeseen että, niin kuin tänä päivänä ja millaisilla eväillä. Tuo on tosi tärkeää. Asioilla mä oon niin kuin tehnyt sen ja että mä haluan niin kuin jakaa sitä osaamista niin kuin muiden kesken, niin toi tavallaan, toi palvelu on niin kuin se. Mä en ole vielä kaupallistanut sitä, eli tähän asti kun mä oon käynyt puhtaasti niin kuin vapaaehtoisesti, että se on vaan ollut mulle tärkeä asia. Mm-hmm. Niin lähellä sydäntä, että mä en ole miettinyt niin kuin rahaa siinä. Ja toinen on totta kai se, että ne on ollut myös loistavia tilanteita niin kuin myös kehittyä puhujana ja luonnollisena. Ja näin, ja nyt kun vuosi on niin kuin vaihtunut ja kun on hyvä pohja tohon, niin nyt tästä eteenpäin sitten lähdetään. Ja jengi katsoo, että vapaaehtoistyö tai työ, mistä ei saman tien palkita, niin kuin koulunkäynti, että se saa rahaa siitä. Mutta ne on sellaisia asioita, missä oppii niinku taitoja. Millä kaikkea ei voi rahassa mitata, mä en ole koskaan ollut semmoinen rahan perää, niin kuin suoraa rahan perää en ole koskaan ollut. Niin en silleen oikein miettinyt sitä, että okei, tulipa tehty joku juttu ilmaiseksi. Niin. Mutta kuitenkin toi on niinku, mihin se niinku menee. Ja sit siihen on myös samalla sitten toi somekonsultointi. Mm. Että sit jos joku niinku tavallaan somebrändäystä. Ihmiset kaipaa apua, että miten niin kuin some toimii, miten joku Instagram toimii ja näin, niin tavallaan niiden perusteiden niin kuin auttamisessa. Ja tämä on vieläkin kehitysprosessissa, että jatkuvasti niin kuin koko ajan tulee lisää on ideoita. Ja joo, ja niin kuin näin, että tavallaan mun tämänhetkinen niin kuin duuni. Tämä on vasta alkua. Kyllä. Let's put it this way. Tällä hetkellä mä oon tullut myymäläpäällikön 4 vuotta, ihan kohta kesällä tulee 4 vuotta. Joo. 4 vuotta täyteen. Ja mä jatkan niin kuin sitä, se on mun päiväduuni ja se on tavallaan se mun intohimo. Ja mä jatkan sitä kehittymistä siinä, mutta sitten mulla on myös sitten tavallaan sen päiväduunin lisäksi tämä mun konsultointitoimisto, mutta tämä konsultointitoimisto, koko homma lähti siitä, kun mä duunasin mun nettisivut. Mm. Ja mä duunasin ne mun yhden vanhan Junnu ajoilta yhden kaverin kanssa. Ja myöhemmin me ollaan ystävystytty, ja se on ihan velho. Kaikki, mikä liittyy niin kuin web-juttuihin. Se on ihan älyttömän kova äijä niin kuin niissä jutuissa. Ja se duunasi mulle nettisivut, ja sitten mä kerroin sille tästä mun konsultointi-ideasta. Jonka jälkeen me ruvettiin funtsiin, että hei, että sä olet älyttömän hyvä tekee kotisivuja. Että minkä ihmeen takia sä et rupea niin kuin myymään niin kuin noita. Että kun sä osaat tehdä niitä ihan niin kuin hemmeti hyvin. Sitten me siinä palloteltiin ajatusta, ja sitten mä sanoin, että mä haluan lähteä sun mukaan, jos sä vaan niin sallit tai huolit mut tähän hommaan messiin. Mähän en osaa tehdä mitään, mutta mä oon nopea oppia. Opetan jotain, joku osa tosta, niin mä opin sen, että tehdään yhdessä. Ja se niin kuin oli innoissaan siitä, lyötiin hynttyt yhteen, ruvettiin funtsin nimeä, ja mä keksin meille. Okei. Sano. Let's hear it. Nimeksi tuli modernitsivut.fi. Okei, okay, come on, toi oli pettymys. One night stand, starting, näin. Kyllä, ihan hyvät, ihan modernitsivut.fi. Ja sitten me luotiin nettisivut tolle liikeidealle, ja lisättiin sinne toi somekonsultointi. Yeah. Se lukee mun omin sivuilla. Mm. Mut, koska se on niinku, mitä tavallaan mun konsultointitoimisto tekee, mutta sitten mitä kautta me myydään sitä palvelua, niin on oikeastaan modernitsivut.fi, että niinku, sitä kautta se tavallaan niinku, tulee myös, se tulee niinku, kahdesta eri paikassa periaatteessa esille. Joo. Ja sitten me ruvettiin niinku, funtsiin, että mitä eri paketteja, niin me ollaan niinku, käynnistämässä, tai ollaan niinku, jo viime syksystä saakka duunattu sitä, että olisi tarkoitus keväällä potkasta käyntiin. Yes. Meillä on niinku, siinä sitten bloggareille tarkoitettu blogipaketti, sitten erilaisille yrityksille erilaiset niin kuin, erilaiset paketit niin kuin hopea kulta, pronssi, hopea kulta niin kuin eri paketit, missä on niin kuin eri juttuja saa niin kalleimpia erilaiset ominaisuudet. Joo, ja kalleimpiin paketteihin voisit yhdistää tuon somekonsultoinnin. Ja tuo somekonsultointi nimenomaan
on niin kuin vähän vanhemmille ihmisille. Se ei missään nimessä ole jollekin teinille suunnattu palvelu, vaan semmoiselle ihmiselle, you go and figure yourself out. Se on semmoiselle ihmiselle tavallaan tarkoitettu, joka on niin kuin pudonnut siitä. Niin, ja tarvii ehkä jonkun tarvii niin kuin semmoista apua, ihan perusutus, että miten se, vaikka miten se tili tehdään. Mm. Okei, nyt kun se tili on tehty, miten sä teet siitä yritystilin? Ja sen jälkeen vaikka mitä hashtagia kannattaa käyttää, tai millaisia kuvia kannattaa lisätä, millaisia sykleistit kuvia kannattaa laittaa, millaisia kuvia, kaikki tämmöisiä asioita. Että sitten jos haluat mennä seuraavalle levelille, vielä niin kuin syventyy nimenomaan Instagram-markkinointiin, niin sitten siihen on taas omat ammattilaiset. Että me ei niin kuin siihen, vaan kun me duunataan sulle se nettisivu, niin me voidaan siinä samalla myös duunaa sun somekanavat niin kuin kuntoon, ja sen jälkeen vastuu siirtyy niin kuin asiakkaalle. Yeah. Ja sitten jos asiakas haluaa lähteä viemään sitä suuntaan tai toiseen, niin sitten on niin kuin asiakkaan tavallaan vastuu. Oletko miettinyt YouTubettamista tai vloggaamista? Oon miettinyt. Sulla on kuitenkin sellainen persoona. Oon miettinyt, mutta mulla on rehellisesti Aika vähän vähillä, joo, mutta sitten mä en tunne niin suurta paloa periaatteessa sitä kohtaa, että mä niin kuin jakaisin tota videoiden muodossa. Vaan mä oon tykännyt siitä, että se on mun Instagram-fiidi, mulla on mun blogi, mä kirjoitan blogiin. Ja ne kaksi on, niin kuin, missä mä oon toistaiseksi ainakin pysyy. Mm. Et mulla on ollut, siis vielä on ollut, niin kuin, kun me perustettiin noi sivut, modernitsivut.fi, ollaan lähdetty niin kuin duunaa sitä. Ja heti kun me ollaan valmiit, ne podcastaa sen niin kuin käyntiin, eli tuodaan sen niin kuin esille. Ja me ei ole pidetty mitään kiirettä sen kaa, vaan me halutaan tehdä asiat niin kuin viimeisen päälle. Mulla on kuitenkin mun päiväduuni, ja tota, se on tavallaan fokus numero yksi. Yeah. Ja sitten toi modernitsivut.fi on niin kuin se fokus numero kaksi, mikä tulee. Mutta se on toistaiseksi meillä vielä myös harrastuspohjalla. Yes. Me ei oteta mitään paineita. Joo, se on ehkä fiksuin niin kuin lähteä tuolta. Mutta sitten pakko vielä sen verran tuoda tähän esille, että tuosta kun jatkettiin tuota modernit sivut koko juttuun, niin tota, mä joskus halusin duunaa oman niin kuin verkkokaupan, missä mä myisin niin kuin, tavallaan omaa niin kuin vaatemerkkiä. Ja me sitten saatiin sellainen idea, että lähdetään duunaan. Niin kuin. Kuuntele, mä voin sponssaa sun vaatemerkkiä, heität mulle pari hupparia. No, niin tota, lähdettiin niin kuin miettimään jotain kokonaisvaltaista niin kuin juttua vielä tavallaan niin kuin lisäksi, koska me ollaan kaverin kanssa tosi tekijöitä. Meillä on, kaikille meillä on sama 24 tuntia käytettävissä. Me ollaan aika tehokkaita käyttää se 24 tuntia, niin tota, lähdettiin funtsiin, että okei, että verkkokauppa. Niin meillä oli 12 tuntia, ja verkkokauppa oli pystys. Ja nice. Sen jälkeen siihen kaikki, jos me et salannut tilaa jotain, kaikki automaattista. Meillä on ihan sama meidän verkkokaupassa, kaikki on automaattista. Nice. Me pistetään linkki myötä tänne alas. Linkki ei itse asiassa tule tähän alas vielä, mutta se tulee perästä, koska ne on vielä suljettu ne sivut, kukaan ei pääse katsoa. Ei haittaa, sitten kun ne tulee, niin mä päivitän. Yes, sir. Mennään nyt tähän vikaan kohtaan. Onko sulla vielä mitään, mitä sä haluat vielä niin varmasti kertoa? Jos ei, niin mä menen tähän loppuasiaan. Mulla on tämmöinen pieni leikki tässä. No en mä oikeastaan mitään muuta tähän voisi niin sanoa, kun mun motto on aina ollut se, että usko omiin unelmiin vain yrittämällä voi saavuttaa. Tällä hetkellä tuntuu hyvä tolle niin 26-vuotias, jolla on niin tosi hyvä päivätyö, missä on niin intohimoja ja niin tuolla rakkaustyötä kohtaan. Ja sitten samaan aikaan myös on niin harrastuspohjalta ensimmäinen niin business, modernitsivut.fi, ja sitten toimeentulon verkkokauppa, niin kuin vaatepuoli, eteenpäin movement, joka tulee taas keskittyä niin kuin tommoseen niin kuin motivaattori kautta inspiroitumisteksteihin selässä. Ja niin kuin, että tavallaan tuodaan jengille tätä lifestylea, millaista on elää tällaista elämää, kuin vaikka mitä itse elää, koska mä elän sellaista hetkessä, pyrin olemaan niin kuin mahdollisimman motivoitunut ja inspiroitunut tekemään niin kuin isoja asioita. Sellaisia asioita, niin kuin iso juttu, kun jotkut on syntynyt tavalliseksi itse, kun ei ole syntynyt siihen, niin se on tavallaan jatkuvasti takraavasta. Pitää aina ylittää itsensä ja tehdä niin kuin isoja asioita. Ja ihmisillä on eri elämäntyylejä. Tämä on se tyyli, minkä olen itse valinnut ja mikä tuntuu parhaimmalta. Niin tuodaan siihen vielä ihan tuommoinen vaatebrändi eteenpäin, movement. Kuulostaa hyvältä. Ja me otetaan tosi innoissaan. Hei, tähän loppuun tällainen pieni peli. Tämä on joko tai. Mä oon käyttänyt tätä samaa jossain aikaisemmissa podcasteissa. Jos saisit päättää, Batman tai Superman, kumpi? Superman. Okei. Okay. Mä en edes kysy miksi. East Coast vai West Coast? East Coast. Mä oon tähän käystä asunut vielä itse Helsingissä. Katsotaan, koska joku suo mulle muuten pois täältä, mutta East Coast. Nice.
No, leffa tai kirja. Pakko vastaa leffa. Right. Mansikka vai mustikka? Mansikka. Okay. Sipsit vai ranet? Sipsit for show. Okay. Laulu tai tanssi? Tanssi. Okay. Entinen räppäri, silti valitsit tanssi. Kyllä. Lento tai risteily? Lento. Lento. Kyllä. All right. Hei, kerro mistä sut löytää ja sano näille ihmisille, jotka ei tiedä tästä, että subscribea. www.timoavde.fi on mun viralliset nettisivut. Sieltä löytyy blogiosio, mistä voi lukea. Mä oon vasta aloittanut bloggaamista, niin voi lukea blogia ja sitten siellä on Avde Consulting, joka kertoo, mitä kaikki eri palveluita myyn. Instagramissa Timo Avdo. Ja linkit löytyy. Ja kaikki nämä tulee alas sitten. Kyllä, sieltä löytyy taas kuvan muodossa ja sitten Instastorista pääsee vähän kulissien taakse mun elämää tuota seuraa ja katsoo. Facebookia, Avde Consulting, ja se on linkitetty mun IGC, eli periaatteessa siellä tulee aika pitkälti sama setti. Ja siinä on mun some-channelit. Stay hungry. Kyllä. Yes. Ja kannattaa ehdottomasti käydä tsiikaa mun nettisivut ja lukea se mun biotarina. Ja sit kun rullaa vähän alaspäin, niin tulee linkki myös mun menestystarinaan, joka on tehty videon muodossa. Se on 4 minuuttia ja se keskittyy puhtaasti mun työelämään. Et siinä ei käydä mitään muita asioita läpi paitsi. Se oli tosi mielenkiintoinen. Käykää katsoa sekin samalla. Se ja sano samalla, että subscribea tänne, ne ei kuuntele mua. Subscribea Khan Vision, my man. Kiitos kun sait tulla. Kiitos, ei, totta kai, ja tuu uudelleen, jos sulla on jotain tarinoita tai jotain, mitä sä haluat kertoa, you know. I'm always here. Kyllä mulla on siis. Mä inspiroidun tästä tosi paljon. Seriously, kyllä mulla on siis vielä. Sun pitää kirjoittaa joku päivä kirja. Nyt sä paljastit se. Noniin. Told you. Huikea episode takana. Kiitos Timo Avdolle, että uskalsi kertoa ja jakaa näitä kokemuksia. Mä uskon, että tää tulee auttaa ja moni ihmisiä, jotka kokee samanlaista kiusaamista ja ehkä avartaa niiden näkemystä, jotka on kyynisiä ja tykkää kritisoida ihmisten tekemisiä tosi paljon. Alright. Jos sä et ole tykännyt, niin tykkää. Jos sä et ole subscribannut, niin subscribe. You know how it is. Nähdään ensi kerralla. Moro.